Fail. Oi, yeah. Moi, hei. Moi, hei, terve. Livenä. Mahtavaa. Oliko mukavaa nähdä intro kaksi kertaa? Hyvin meni. Ei kyllä siinä. Kaikki toimii. Joo. Nyt on sitten finaalipäivä. Torstai finaalipäivä. Vappen. Joku tarkkasilmäinen näkee, että täällä herbalistia lobbyssä. Moi. Tällä hetkellä semmoinen tilanne täällä, että mulla on siis, voisin sen verran vähän briefaa tässä, että niin kuin näette tänne mun taustalle, niin siellä on tämmöset muutamat banaanilaatikot taustalla. Johtuu siitä, että mulla on muutto kesken, erittäin kesken tällä hetkellä. Mä kiisin suorastaan tähän tietokoneelle mun kamojen kanssa ja laitoin läppärit kiinni äkkiä kaikki valmiiksi. Ja, siis herra jestas, kaikki oli valmista, paitsi itse peli. Mulla ei itse peliä ladattuna, 30% ladannut. Joo, kyllä siitä. Kyllä. Joo, ja siis nythän pelataan FIFA 13, ja vaan kyllä sen takia, että tässä on mahdollista pelata 2v2 matseja. Mm, ikävä kyllä. Ja toinen syy oli se, että Jopilla ei toimi FIFA 15, eikö se niin ollut? Hei, ylläri, että Jopi on saanut senkin rikkeen. Se on visuaalisesti hyvin mielenkiintoinen. Se on visuaalisesti paljon hienomman näköinen kuin sen pitäisi olla. Niin. Ukolla ei ole päätä ja kädet venyy 50 metriä ja mitä niitä muita on. Joo, ne ukot venyy joka paikka. Ukot venyy, kyllä. Mutta vaikka meillä on tämmösiä pikkuteknisiä ongelmia, niin oottakaa vaan, tästä tulee loisto striimi. Tästä tulee ihan mahtava striimi. Koska on vuorossa FIFA. Kyllä. Lakko kikkailee, Lakko vetää pallo maaliin ja siitä tulee maali. Olisiko se go? Olisiko se go? Olisiko se go? Vaan painaa readyä, niin Siis mä oon ready. Häh? Waiting for captains. Olen ready. Kaikki on ready. Tää vissiin bugittaa, sillä mä en tässä lukee mulle. Se meni jo rikki, niin me päästiin peliin. Siis tässä lukee, että waiting for captains, ja sitten kummatkin on ready. No, sitten meikä tekee uudestaan to. Hyvin meni. Hyvin meni. Hei, tää on lupaus tää striimi, pakko myöntää. Joo, todellakin. Joo. Hei, tähän välitieto. 34%. Kyllä se... Ja toki voitte kommentoida striimejä tuolla Twitterissä, hashtagillä, FTV. Vanha kunnon vanha. Joo, vanha kunnon vanha. Mitäs muuta? No niin, tänään ei kannata haastetta pistää, koska tänään ei ole haastepäivä. Ei ole haastepäivä. Tänään on finaalipäivä. Tänään on vapu. Kyllä. Klara Vappen teille, kuin myös katsojillekin. Klara Vappen. Jätte Klaad. Voitte laittaa kaiken turhautumisen siitä, minkä takia mulla ei pelit toimi, niin voitte laittaa hashtagillä hashtag FTV Vappu. Meikä voi sieltä lukea sitten kaikki valitukset näistä, että mulla ei ole pelit täällä. Tää on ihan meikän moka. No mennäänkö redillä let's go, boy. Yeah. Mun ja Plyffin pitää tää meidän tiimipeliä pikkasen. Onko tää joku vihjaus? Ei. Pikku vihjaus. Ei, mutta siis tosiaan mä en ite oo... Lakon kanssa kun eilen pelattiin, niin... Kyllä sitä vähän oppi pelaamaan, mutta en mä katso mikä liian hyvä on. Kuulun mä ku... random... Mä en tiedä, mutta... Kuvi jotain koliinaa. Halo? Halo, se on varmaan herpa. Mitä täällä? Mä kolisin ainakin. Banaanilaatikot lentelee ja... Tavallaan lentelee myllyyn. Jätkä syödä vähän banaanita, niin pitänyt laatikollakin hommaa. Siis joo, mä kauppa oli silleen, en muodon näitä antaa, et sun pitää ostaa nää kaikki banaanit. Nyt on kaikki mätäneet. Nyt sitä syödä. 20 kiloa chikittaa nyt. Oi, no sillä on, niin nyt ei tarvitse syödä mitään muuta enää moneen viikkoon. Mä oon syönyt ihan kaiken, banaanikahvi, banaanikeitto, banaani... Tää varjo häiritsee tällä erittäin muhennosta. Banaanikahvia. Se muuten kuulostaa, että se voisi olla hyvä. Vois muuten oikeesti olla. Banaani sopii varmaan aika hyvin kahvin kanssa. Siis se on ihan hyvä maku kieltämättä. Kyllikin. Mitäs teillä menee pelit siellä? Osaatteko te nyt pelaa? Miten on mennyt niinku... Lakko tätä yksin, mitä vastaa täällä ihan hyvin. Sen mä tiedän, että pallo lehti onnekki. Miks sä potkasit sen sinne? Harjoitukset on mennyt oikein hyvin. Joo. On. Hyvä homma. Jotenkin se tuntuu, että... Ei! Sori. Eikö, on mä sori. Mut se meni susta ja sä saat heittää se, alright. En mä tiedä. Alrighty then, let's do this. Alrighty then. So, nyt mä näytän teille miten vetää maali. Go! Flippi ei näin. Sori, so it was an accident. Rana. Mä oon niinku saboteur, mä oon joku vakoja täällä, mä niinku pelaan Lakon puolesta. Aja, no hyvä. Okei, sori, se on vaan tekosyy. Vetää omaa maalin. Tuli tarkoituksella. Hei, nyt tulee ko... Jaa, ei tulekaan.
Eikö nyt joo, hei, Joppi, syötä! Noni, goal, noni, goal, noni. Goal, goal! Älä lauko, mä, sinä huutsi hemmästi. Mä painoin sitä nappia kerran, yhden kerran sitä ympyrää, eli B-tä. Kyllä kaikki, jotka ympyröit tässä ohjelmassa, mutta siis B-tä. Punaista nappia. Mitä muuten tapahtuu, jos hakkailut oikeita tappia? Älä hakkaa mitään tappia. Eikä ei kannata. Kleffi, minne sä sitä palloa viet? Siis mitä? Se oli minä, jolla se oli se pallo. Sinä olit kuulostaa, sinä. Kuulostaa tosi hyvälle tää äijien meno kyllä. Siis kun mä kukaan, mä erehdyt sen väristä kukaan. Mä katsotaan, onko Jopilla pallo. Sä olet punainen. Minä olen sininen tässä tapauksessa. Okei, mä oon punainen, selvää. Heti punainen pahalainen. Punainen on oikein väri. Kun punainen on se hieno väri vetä omaa rysiä. Tänään mennään punavihreällä sekoituksella voittoon. Kyllä. Hetkinen! Kyllä! Kyllä, hetkinen! ei! Välitieto, 43% ladannut. Sulla menee pieni tovi kyllä. Tässä menee hetki. Goal! Etkä sä... Miten tää Mokk ei tajunnut venyttää jalkaa sitä 2 metriä, että se on torjuttu? En mä tiedä. Tää se maalivahti. Rajat ovat rajalliset. No ei, mitähän se on. Aha, väärä mies. Nähti vaan sitten peli. Kato, ukko potkaisee pallon ja pää ei osu siihen, mutta menee sinne maaliin. Niin mitä? Noi. En tiedä. Kato, mä kikkailen vielä. Kikkos. Ei elää kikkailla, sieltä tulee vaan. Ja siitä tulee vaan maali, niin kuin tällä tavalla. Nyt syötä, just näin, takas tulee. Nyt on hyvä, syöttöpeli, kato. Syöttö, ui vielä! Siellä se menee. Syötä! Syöttöpelillä, kato. Nyt olette lähellä. Ei, se oli vähän turhaa. Mitä toi hyvin maailmassa menee, jäbät. En mä tiedä, se vaan jää kattomaan sitä palloa sinne. Niin. Joo, mulla on pallo. Tämä on pallo. Tämä on pallo. Onko minulla palloja? En tiedä, siellä on kentän laidalla. Lähdetään heittää. Pelataan, mikä se olisi toinen? Käsipalloa. Aletaan heittää tämän pallon sinne maaleihin. Joo. Goal! Ohi! Ei mennyt tapaapallon ohi, onks tää meni? No se meni vähän. Kokeilen täältä. Kauhee pommi. Mä en kyllä yllätys, vaikka toi Mokke päästä sen läpi sieltä. Hei, kato, nyt lähtee maali. Ei lähde. Ei lähde vie. Kohta lähtee, kato vaan. Tässä vain venaalee ja pyörittelee peukaloita. No, kohta sinäkin täällä mukana pelailemassa. No se tässä vielä kuuluttelee. Hei, enää puolet jäljellä, 47%, kohta puolet. Kohta. Kohta. Suunina. Come on, jätkää. Tää on raivostuttavaa vaihtaa näitä hahmoja, kun ei. Se on. Ja sitten silloin, kun sä et halua vaihtaa, niin se vaihtaa itsestään. Jep. Tos mä olis heilu pois aikaisemmin. Sai vai? Okei, mä en ole asetuksia tarkemmin kattonut. Täällä on kapasta kivasti aurinko päin naamaa tuota ikkunasta. Sama, just kun sanoit, niin käy sama. Onks sun sama aurinko siellä? Mä luulen, että hei, sama. Mitä ihmettä? Meillä samit. Haluan, että Jämsällä olisi ihan oma aurinko. Kaksi aurinkoa niin siellä. Niin iso paikka kuin tarvii olla. Lakko säteilee siellä aurinkona. No niin. Lakko säteilee siellä pihalla muiden ikkunoihin. Siellä oli poliisi oikeassa yläkulmassa. Mitä? Siis siinä oli poliisi oikeassa yläkulmassa, tai sitten mä näin omia näkyjä. Hei, ota pallo. Mä en tiedä, ota pallo, goal! Jaa, ohi. Se oli lähellä. Jaa, ohi. Pistä. Syötä, pistä. Elä pistä vaan syötä. No hyvä, just syötä. Näin se menee. Sting like kaikkien pelaajien läpi. Sting like a bee. Katsokaa, noin, meikäläinen ottaa pallon. Ei, älä veästä. Mä ajattelin, se ukko on hakannut käsille se toisuus, kun mä ripin hakannut sen. Mä huomannut sen, että tuota palloa aika reippaasti aina välillä. Ne kyllä potkaisee, niinkö suhteellisuus tajuu vähän hukassa. Ja nyt lähtee täydellinen syöttö Jopille, mutta se meneekin lakkoon. Se oli minun pelaaja. Oli vai? Eikö niin oli? Ei ollut. Oli. Ohi. Ja nyt käy näin kikkaan, jossa lakoilla on paha ollut pallo ohi, ja sitten niin, kikkailla se takkaa näin. Sitten syötään Jopille tuosta. Joppi vetää maali. Oho, ei viekään. Ei joo. Aha. No niin, just noin. Just näin. Pallo meni. Pallo menee mulle sieltä, ei meekään.
Nyt on lakko aina saatu pallon torittua noin hyvin. Ei tiedä, sillä laitetaan salaisia jekkuja, että se ei vielä kertoo meille. Tilanne on se, että mä tällä hetkellä tanssin täällä webkamerassa ja seurailen tätä latauspalkkia, joka on tällä hetkellä 54%. Joo, hias. Todella hias. Ui jumala. Hyvä elämää. Menee se vappunähenki. No, vois kyllä se huonompikin vois käyttää. Ei tää huono. Tää ihan jees. Miten tosta ei tullu mitään? Siis tää peli antaa nyt ihan mielivaltaisesti. Mutta rangaistuksia. Pallo ensin. Ei mitään. Puhas takliaus. Ja takliaus. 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 Takliaus on hyvä. Siitä ei voi saada rangaistuksia jo sääntökirjassa. Viihdyttäkää ihmiset Twitterissä hashtagillä YleFTV. Pistäkää viestiä tulemaan. Meikä lukee niitä täältä varmaan väliajoin. Pistäkää tulemaan. Ihan hyvä idea. Vappu fiiliksiä. Vappu fiiliksiä ja viikolta vähän fiiliksiä ylipäätään. Kiinnostaa kuulla, että miten tää viikko on mennyt pojilla. Mä en oo kerännyt kattoo sen takia, mulla on ollut tää muutto niin pahasti kesken, mutta... Olisin halunnut kyllä. Mantsuziko, mä en osaa ääntää pelaajan nimi. Ota se pallo, sinä syödä hyvä just. Kyllä just minä katson, näin lähtee maaliin. Miksei tää oot lähtee? Puoli aika. Okei. Puoli aika. Ei oo enää muuten banaani, mä oon just sen, siis tässä pelissä. Hermala on varmaan vielä. Tässä Hervala varmaan on kyllä. Ei tässä mitään. Meillä on alakerta, kellari on täynnä banaaneja, ne on siellä haisemassa. Haisemassa homehtumassa. Joo, pikkuhiljaa. Siis meillä on yksi ongelma tää nyt, mä laitan ne kellariin, niin siis apinoita. Joka puolelle tulee apinoita. Jätkä kamppaa, eikä tuu mitään rajoitusta. Tai rangaistusta. Mä pistän syöttöä. Oho! Joo, toiko ei mukaan mene maaliin. Nee. Kato, siinä tulee maali. Kato, kun mun goal. Nyt Joppi vetää maalin, täydellisen maalin. Siitä vaan. Melkein tunnistaa, missä päin tota palloa, kun se on tulla joo, mä etenkin, pallo menee ihan minne sattuu. Hop. No niin, kato, hyvin menee. Hetkinen. Hyvin männi jätkät, hyvin. Aha! Aha. Sä hyvin sinne vai? En mä tiedä. Kyllä. No niin, hyvä. Siitä tulee syöttö. Joo, kato, se on ollut yksi läpi siellä jo. No se on ollut, kun se päätti syö. Tää sanoo vielä, että estimated time on joku 12,5 minuuttia. Joo. 12,5 minuuttia. Eli sanotaan, että tuossa 7:30 maissa niin on valmista. Pääsen mukaan. Hieno. Yes. Hyvin, sen, hyvin. Sen mukaan aloittelette niitä pelejä. Että. Pääsin mukaan. Kato toloppaa lähemmäs. Niin. Pau pau. Eli ihan se sinne. Kyllä kun tarpeeksi kovaa pau. Oliko paitsi jo kato? Ei, ei no, ollut paitsi, niin eilen oli. Oli tuokin, näin mä siin. Hä, oliko se paitsi jo? Herrai. Oi ei oo paitsi. Tiedättekö, oottakaa vaan kun mä tuun sotkemaan sinne, niin hävitää tää peli vielä. Lakolla joku tuomaripuolueen selvästikin. No niin, jos mähän on toi tuomari. No niin, kato, jos toi on paitsi jotain ohjaalentä ikkunasta ulos. Huomatkaa, että tuomari on vihreän värinen. Meikä on se tuomari. Siis se on kaikista, juoksee kaikista hitaiten. Se on selkeästi nälkäinen, kun sitä ei niinku kiinnosta. Se on niin hidas. Se on niin hidas. Kyllä, hias mies. No niin. Klara Vappen. Klara Vappenia vaan kaikille juu. Joo. Kyllä. Ei, silakko vetää yksi yhdellä miehellä läpi, ei saa käydä näin. Aha. Tolle. Joku kysyy, että ketkä vastaan ketkä tuolla Twitterissä. Ja tänään siis tosiaan Lakko ja minä ollaan vastakärkeä. Lakko ja Herbalisti on Jopia ja Glyffia vastaan. Kyllä. Finaalissa sitten. Ja nytkin tällä hetkellä itse asiassa Lakko vs. Jopia ja Glyffi. Kyllä, silti pärjää hyvin jo niin yksin. Tosin tässä on se, että on tosi paljon vaikeampaa pelata useammalla. Tää on kyllä. Jaha! Eikä mitään rangaistusta. Hyvin toimii tää peli. Joo. Sinä pälläkkiä se on kahille. Kampataan niinku, taklataan tuo mokkia, ei mitään rangaistusta. Hyvin toimii. Joppi syötä. Just noin. Ei noin. Just. Ois torjunut sen mokki. Hei. Nasse sitä opettaa. Siis mulla vasta tossa keskisyöttä liikkeen vaihtu pelaajat toiseen. Oi, nyt tulee täydellinen. Älä töni siinä. Hei. Tää käy näin.
Kato, ui, se on kulma. Nassista on erittäin ihan, voitu vaan. Nassista näyttää, miten puhalletaan pulloihin. No niin. Jatoloo. Ai, mulla ei taas on peli jäänyt äänettömäksi. Ylläri! Harvoin minä aplodit hei Klyffille tähän väliin. Mahtava homma. Hyvin meni. Hyvin meni, kyllä. Äänet, Klyffi, äänet. Siis joka viikko, joka ikinen viikko. Joka peli. Joka pelissä. Kyllä. Haaste. Tosta jäpäälle haaste jollekin viikolle. Muista äänet. Se haaste meni saman tien pilalle. Sen jälkeen kun sä oot lukenut sen, käynyt sen Twitterissä ja sit sä tulet takas peliin, niin sit sulla on äänet tunnettu. Se on varmaan olis kävi just niin. Vois mutta ihan hyvin käy sille, että hei, katsotaanpa Twitterin haaste, pidä peliä nyt koko ajan päällä, tajua, että peli ei ole päällä, sä pannut Twitteriä. Siinä hei, 9 minuuttia vielä, alle 9 minuuttia. Noniin, loistavaa. Te päästä aurinkokaan silmiin enää pahasti. Ei niin. Good, very good, sausake. Very good. Very good. Joku kysyi vielä, että minkä takia meillä on 13 eikä 15 FIFA siis. FIFA 13. Se on sen takia, että meillä on... Sano vaan. Semmonen juttu, että FIFA 15, niin siinä ei pysty pelaamaan 2v2. Joo. Niin. Se on se ihan syy. Siitä syystä ei oo nyt. Harjoituksessahan teillä oli 15, eikö näin? Ei. Oikeastaan. Tää on hyvä. Ei oo niitä kommentteja. Niin, ai niin, niin on sulla jo. Oli olla, mutta sehän oli jotain ongelmaa jutun kanssa, niin se ei suhtunut yhteistyöhön. Joo. Se on vähän bugina se 15, kyllä. Se on ymmärrettävää, kun on EA kyseessä, niin. Hei, kyllä, EA. Uudella! Ei saa huolella mitään. Saa huolella, ei saa. Laatupelejä. Miten tää lakko? Milloin tähän 13 tuli viimeinen DLC? Mä menen tästä tota... DLC. Tossa on toi parveke, niin mä käyn tossa parvekkeella. Tuolla on toi ampumarata tossa vierellä, jos mä käyn siellä paukuttelemaan. Nyt oli kyllä paha. Pum pum pum. Perhana. Kyllä ei se haittaa, Jopi. Mut erittäin hyvä kysymys. Haittaa se vähän se. Ei se haittaa, kun mä otan pallon tuosta haukutelta. Hahmo menee, kun tää vaihtaa tänne satunnaisesti. Vaikka vetää niin nopea tää pallo, ettei edes hahmoa vaihtaa. Kikkaile, älä töni! Tönin! Enää töni, se on kiellettyä tollanen puuha. Tää hahmon vaihto on erittäin raivostuttavaa. Tää on. Onko? On. No ei oo. Ei yhtään. Helpompaa se yksin pelissä on, mutta tossa on se ongelma tosiaan. Poinks! Pojoin! Kaks pelaajaa, niin tekee tästä vähän vaikeempaa. Potoks! Potoks! Kuulee vaan. Sähälläks! Joo. Toppistakäkkö. Siellä jääpää pelilatuunsa siellä. mä oon niinku siis turhautuneisuuden perikuva tällä hetkellä. Mä vaan oottelen. Pääsen pelaamaan. Ei lähde mukaan. Mokela maali. Mokela maali. Et uskalla tehdä sitä. Et uskalla. Pitäis mun kertoa yks tommonen tarina nyt, kun mä oon asunut täällä Helsingissä tän pari kolme päivää. Eilen mä menin metrolla yksin. Olisiko ollut ekaa kertaa yksin metrolla? En oo ihan varma. Ehkä on joskus aikaisemminkin mennyt. Mutta mun vastapäätä metrossa tuli siellä oli aika vähän porukkaa ja vastapäätä sitten toiselta asemalta tuli metrossa semmonen kaveri. Ja mä en sitten kattelu sitä päin mitenkään erityisemmin siinä. Ja tämmönen parkas, vähän vanhempi mies. Ja sit se yhtäkkiä siinä mun vastapäätä, niinku, siinä on aika vähän tilaa sille. Se rupes nyrkkeilemään ilmaa. Ja sit mä ihmettelin, että sit siinä vaiheessa mä niinku katsoin, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja se katteli ikkunasta ulos, mulla oli kuulokkeet päässä, mä kuuntelin musiikkia. Sit katteli ikkunasta ulos ja nyrkkeili vähän niinku sinne mun suuntaan ilmaa. Ja sit mä otin kuulokkeen pois, kun mä katsoin, että se puhuu jotain. Että sanoiko se mulle jotain. Ja sit se se piti vaan semmoista ääntä semmoista ja osoitti ikkunasta. Mä ajattelin, okei, selvä. Laitoin vaan kuulokkeen päähän. Ja sit se lähti sit myöhemmin kikkailemaan jonnekin muualle sinne. Ja tää oli siis kuumottavin hetki mun elämässä varmaan ikinä. No siis se kuulosti, että se on sun niinku Rocky Balboa. Joo. Mä toivon, että se fiilisteli vaan sitä musaa. Meidän pelaajalle tuli tosta keltainen kortti, kun sun pelaajat kautta omia, joka on meidän pelaaja. Mut sitä oikeesti tiedä, että minkälaista niinku siis minkälaista musaa sit kuunteli. Jos on vaikka kuunnellut jotain niinku Arnold Schwarzeneggerin musiikkia sää. Koska se niinku se oli niin. Mä en tiedä, onko se tehnyt ikinä, ei varmaan ole tehnyt arska mitään, mut ehkä se on tehnyt nyt. Ja me ei vaan tiedä, että se on vaan niinku niin freesi musaa, että vaan se tietää siitä. Voi olla. Mut sit se lähti sinne ja sitten se meni moikkaalle kaikki muita metroasiakkaita. Mä menin siellä Helsingissä ihan erikois, sanotaan näin.
Joo, siis kyllä se on ihan hauskaa, mutta ei se silleen... Jännitti vaan, että mitä tässä tapahtuu. Että niinku, puhuuko se mulle ja yrittikö se puhuta jotain. Joo, semmoista. Semmoinen hassu tarina. 5-1. 4 minuuttia. Tuota kuuluu, että yrittikö se iskeä mua se äijä, mutta ei sitä tiedä oikeesti. Ehkä se vaan fiilisteli musaa. Mä veikkaan. Se on vaan niinku herbalisti. All right. No niin. No niin, pojat. Mutta miten me päästään nopea yksi matsi? Jos me pystytään, mikä tehdä? Pistetäänkö se 2 minuutin? Mä teen täältä. Mistä se 2 minuutin väliä, kun mikä on kaikista pieni, niin päästään sitten tyyliin herpa pääsee saman tien sen matsin jälkeen taas pelaamaan. Tässä on siis tosiaan 4 minuuttia vielä aikaa, eli niille, jotka tuli nyt vasta mukaan, niin mulla lataa tää peli vielä. Meillä oli aika paljon ongelmia ton pelin kanssa, mulla on ollut täällä aika kiire. Tuollaista pientä. Vikkaa. Joo, mutta sitten on aina 4 minuuttia, niin mekin pääsee mukaan riehumaan. Paljon kanssa. Niin, toivottavasti. Kyllä. Let's win this game like a pro players we are not. Yeah, let's go. Let's siis do tää on oikeesti vaikea. Tää peli on niinkö, jos kuvitellaan, että se on se yksi taitotaso, niin mitä enemmän pelaajia, niin sillä pelaajien määrällä jakautuu se taitotaso. Ihan oikeesti. Tuntuu vähän siltä, että se on niinkö kunnon säätämistä kahdella pelaajalla. Tää. Niinku, tää peli ku... Miten hyvin sä olisit kaverin kanssa syöttelemään ajamattain, niin se on yritettävä vaikea saada liikkeelle. Se on, niin muuten kaveri ei tiedä, mihin päin sä voit tätä syötätte sitä palloa, niin, mitä peli vaan heitteen kuin randomia. Niin, plus sitten tämän pelin spontaani valinnat, että tämä hahmo juoksikin tänne näin, niin se vaikuttaa tämän jonkin verran. Jep. Mä voisin kuvitella, että porukka saa lukea ajatuksia tässä pelissä, kun on tehnyt tätä systeemiä. Ehkä sen takia ne otti sen pois, sitä FIFA 15. En tiedä. 90%. Ei oo paljoa jäljellä. Ei oo paljoa. Enää. Ei oo paljoa jäljellä kyllä muuten. Alaa, paljoa oli jo jäljellä. 90%. Joo! Meni kyllä ohi. Ahi. Ohi tuskaista. Oi, ei ollu mikään rangaistuksen arvone. Ei todellakaan ollu. Ei näköjään ollu. Ei ees ollu. No niin, syötä mulle. Ohituskaista. Ohituskaista. Oi, nyt menikö ihan täysin ohi. Tuomari näyttää keltaista banaania, että no niin, siinä se olisi ruoka-aika. Niin, ruoka-aika herpalla. Kyllä. Sehän näytti muuten banaanikorttia. Se ei ollut banaanituomari tällä kertaa kuten eilen, mutta niin banaanikorttia siellä oli. Kokeilen tosta, niin mitäköhän tää tekee, tää mess. Tässä pitää joppi tietää, että eilen Lakko pelasi tiimi banaanilla, eli kaikki olisivat kunnon keltaisia miehiä siellä. Tai niissä vaatteissa. No, juoksevat banaanit. Joo, mä pelasin jollain Saudi-Arabian joukkueella, mikäköhän se oli. Kyllä. Ei tämän Antika ei ollut banaani, sillä oli tuomari. Se oli joku Al-Khaled tai joku... Al-Khalio, Galen, just se, kun se sillä ihan ihme nimi sillä. Aladdin, mä tapakaa! Aladdin! Puolitoista minuuttia. Puolitoista minuuttia. Bum. Tää mokke. Siis heti kun näkee, että siellä on Messi vastassa, niin tää mokke niin vaan seisoo paikalle. Ja. Minut menee selkeä rikki tuossa. Oho. Rappe. No siis kaukaa sitä mokke. Joo, sä mokke nyt. Eikö kyllä se näköjään kaatu sen maailman. Se kyllä se passalla animaatio tekee, mutta ei sitä sillä aikaisemmin tehnyt. Niin, ei se aikaisemmin tota tehnyt. Mielenkiintoista. Hei. Miten sä yksin vehätkin on hyvin sitä palloa? Hyvä. Hei, syöt. Jes, just näin. No, syöttää jo. Nyt lähtee syöttö. No nyt mä näin. Oi! Jaa, väliin. Väliin. Se hei, syöt. Nyt ei mene ohi, vaan nyt tulee täydellinen syöttö. Kato! Ja goal! Ei! Mitä tapahtuu? No niin. Mä huon valmiiksi siellä, että mä ennakoin, että tulee maali. Ja siitä tulee goal. Goal, väärä goal. Tämä goal, just se. Joo. No niin. Mitä nyt? Hetkinen. Varmaan puoli aika. Joo. No oli niin todellakin.
Tällä hetkellä 45 sekuntia. Aha, ei tähän me periaatteessa vetää. Plus siihen lisätään sitten tää peli oma viritelmät vielä. Niin, siinä menee vielä sen minuutti, pari minuuttia. Joo, älä saa, älä tee sitä. Älä manaa tollasi. Mä sanon sen aina. Niin, älä manaa. Mä näen tollasi. Ei saa manata. Mä näen kaikkia seinillä. Hei, eteenpäin! Loppu se manaaminen, tai muuten loppuu mana kesken. Pudunts. Badum! Nyt ei puhuta manaateista yhtä. Onhan se, oho! Onhan se okei, ohi vaan. Pallo välissä, ei mitään kamppaamista oo. Kato punainen, suora punainen. Tuliko punainen? Tuli! Fernandos! Kato ihan rehellinen mies, mitä tuossa oli mukaan valittamista? Eri FTV-ohjelmasta. Tuliko punainen? Tuliko punainen? Mitäs vihreä? Tuliks? Kyllä. Joo, nyt vaan ohi. Nyt täysin ohi, nyt täysin ohi, tiit. Toi pallokin menee ohi. Kato vaan, se on just noin. Hyvä. Vee kauas. Just noin. Hakee, mut siellä ei ole ketään. Ei se haittaa, se ois paitsi jos siellä olisi joku. Nyt lähtee makkaraa Turille. Victor Valdes, antaa mennä. Nyrillata. Nyt Mokke vetelee siellä omia settejä. Oikeesti. Ei herra jumala. Aha. Noin hyvä. Joulu on taas. Nyt tuli meille maali. Nyt sitä saa. Joulu on taas. Mokke sanoi hoi. Mikä tiiä tässä pallossa, kun se noin nopeasti hidasta. Ai. Se on hyvä kysymys. Tehty jossakin huonosta muovista. Hei Mokke, takas sinne. Eikö ei takas? Hyvä, just pois. Oho. Mä en pääse yli siitä, kuinka raivostuttavaa se on, että tää vaihtaa viinaammin toisen aamua, mihin tää lähdet. Kato! Syötä! Just toi, näin lähtee maali! Joo, ei mitään. Ei lähde. Se ehtii pysähtyä ennen reunaa. No ei se nyt tietenkään pysähdy niin nopea. Ei tietenkään. Hei, syötä pallo ja näkää, näin lähtee maali. Ei lähekkä, koska mä juksasin sua, koska Joppi vetää maali. Joo. Ei ole tällä kertaa. Jekkujäpä. Jekkujäpä. Ladannut mä koitan nyt. Toimisto. Kyllä. Kohtan tuolla ihmetellä taas loppua. Loppuko? Siis tää oli kyllä todella hyvä peli. Mut toi katsoma, mä en pääse yli tosta miten siisti tehty toi katsoma. Tuossa on niinku blurrattu nuo hahmo. Mä luulen, että siellä on pikseleitä. Niillä ei kenelläkään naamaa. Siis kattika niille kasvon mitään kasvoja. Siis no niinku... Nyt näkyy tosi hienosti. Oi että. Hyi. Haasteita ei nyt voi laittaa. Haasteita. En voi haastella. Tältä viikolla käy nyt. Ensi viikolla sitten. Oi. Herpa. Herpa tippu. Herpa etkö täällä? Aha. Tippu ohi. Se meni ohi. Ei alko dossaamaan, kun herpa on pääsemässä peliin. Niinpä. No on näitä teknisiä ongelmia. Kyllä. Tämmöstä teknistä ongelmaa. Onko jossakin muita game modeja, mitä voitais testailla sillä välillä? Tai siis ihan pikkusia pyhitä? Ainakin luo Twitteriä tällä hetkellä. Joo, mä taas vilkaista keskustelua tuolta toiselta suunnalta, jos siellä sitä päivitystä. Mä teen teille kunnon amispopitukset sinne. No joo. Näillä myydään niinku platinaa. No, vähintään. Kaikki. Vähintäänkin, tottakai vähintään. Se pitää olla isot tavoitteet, isot päämäärät. Joo, rikotaan ennätyksiä tolla. Kyllä. Me meet käymään siinä kaupassa, kun sitten, hei, täällähän kuulostaa olevan joku tutun tuntunen kappale. Herran jumala, shut up! Jaha. No mennään meidän toista matsia, sillä tavalla herpa yrittää päästä linjoille takaisin. Kyllä me voitais mennä. Mennään toista matsia. Herpa tulee sitten kun tulee. Otetaanko taas 2 minuutin? Otetaan 2 minuutin. Joo. Yeah. No, pistäpä yhtä inviittää sitten. Pistä inviittää pöytää. Joo, täältä lähtee tulemaan.
Jes, ja koen tarpeelleksi sanoa taas tähän väliin, että jos te haluatte kommentoida Twitteriin, niin sen voi tehdä hashtagillä YleFTW. Twitter. Ei, mutta siis tää ei ole nyt vähän aikaa sanottu, niin pitää se muistuttaa. Kyllä ne tietääpi siellä, katoa. Ja Herpa on tosiaan kohon tulossa takaisin. Pitäis tähän tietoa olla tulossa aika lähelle takaisin. Varmaan tämän matsin jälkeen. Hyvin mahdollisesti, ehkä kyllä. Hei, Lakko on tiimi Suomea edustamassa, hyvä. Kuinka kunnolta nolla tää? Hetkinen, Herpa saattakin olla ihan näillä minuuteilla täällä, ei lähdetä vielä matsiin. Noniin, morjesta! Noniin, Herpa pääs takas! Joo, mulla droppas toi läppäri jostain, siis ei voi mitään. Okay. Täällä taas. Pitäisikö meidän vetää päkkiä vai? Eikö sitten mehän voi innota Herpa tänne ihan muuten vaan? Niin. Eikä meidän päkkiä tarvitse vetää. FIFA 13 lakkasi toimimasta! Oh, ukkaa! Yes! Mä olen ihan pienet! Katsokko, mulla oli ne ongelmat 15 kanssa, niin sulla on nyt 13. Mahtava homma. Tää on hienoa, että mulla on ollut aikaa testailla nää pelit niinku etukäteen. Aika on hieno asia. Silloin kun on aikaa, niin nää toimii ihan suhteellisen hyvin. Silloin kun ei oo aikaa. Paitsi silloin maanantaina. Paitsi maanantaina, kieltämättä. No niin, no joo, sulla oli se poikkeus. Ah joo, mitäs silloin kävi? Ei, siis mullahan se peli näytti visuaalisesti hyvin hämmentävältä. Siis Jopilla peli näytti, että se olisi tehty 90-luvun loppupuolella ja siinä niinku ukoilla päät ja jalat ja raajat ja kaikki venyy niinku 50 metriä per kerta. Ne venyy koko ajan pois. Kuulostaa pahalta. Ne venyy ja paukkuu. Venyy ja paukkuu, kyllä. Tää ei kyllä ihan oikeesti toimi. Eikö siis toimi? Mitenkään? Ei, siis mä en ainakaan vielä saa. Mä koitan tätä vielä saata. Menkään vielä pelaamaan yksi peli. Mennään pelaamaan tää lyhyt peli, joo. Let's go. Toi on kyllä harmi. Olen valmis. Olemme valmiin just tila. Sanoisin R-päätä jos voisin, mutta en kehtaa. R-pää. Oh, nei boy. You just done did it. Diddly. Diddly-doo, yeah. Haddly-hoodly. Siis, jotenkin mulla on semmonen, että tätä peliä olisi tosi paljon helpompi pelata tuossa samasta perspektiivistä kuin NHL-peli. Fios first person. En tiedä, en NHL paljon pelannut, en osaa sanoa. Sekin oli tällainen jännän peli, että kiekko meni välillä maalin okay, takaisin maaliin. Okei, nyt sä oot sininen sitten. Nyt mä oon sininen, okei. Okay, suunta kyllä väärä. Mitä peli tää FPS? Mitä tälle pelille tapahtuu? Hyvä! Mikä toi oli? Joku muu. Se oli FPS droppas yhtäkkiä. Mä hetken säikettää peliä, että hei, heitä nyt. Eikö se on minä, joka siellä mä heittää? Mäkin luulin oikeesti, että jostain niin syntyi joku vappueläin, mitä mä oon pelännyt koko elämäni tai jotain. Nee. Kuulosti jää. Siis... Tänään syödään lihaa. Järkyttävää. Kyllä, tänään on lihaa ja munkkia. Tolta kuulostaa Klyffi, kun se tukehtuu tippaleipään. No niin, Klyffi, ve. Kyllä. Hän, mitä minä tuossa? No niin, peli älä pukita, graafinen puki tuli päälle. Siis tässä menee joku keskellä kuin viiva tai pukit tää peli. Keskellä menee tuolla keskiviiva, niin kuin se erottaa ne puoli. Ei, se onnistui korjautumaan tuossa välissä, mutta siis siinä tuli vähäksi aikaa kuin valkoinen. No niin taas näkyy samaa viiva tässä maalin lähellä. Tää maali pukittaa! Herra Jumala. Siis tää maali pukittaa, se niinku on sellainen polygon kasa. Siis sellainen, ei herra Jumala, tää on niinku yhden viikon modelaista opetellut ihminen olisi tehnyt tuon maalin. Siis tää on aivan kauhean näköinen. Tää peli meni rikki ainakin vähän, ainakin pieniltä osin meikäläisellä. Siis tuo maali se on ihan kauhea. Hän kuka tää? Veä, go. Hyvä kun tuolla maalin takanakin menee noita niinkö, mitä noin viivat. Niinkö sellainen, en edes osaa kuvailla. Ja sitten tässä niinkö välkkyy keskellä karttaa sellainen valkoinen iso viiva. Okei. Miten tää peli voi mennä näin rikki? Niin, ja sitten minulle valitettiin, että sun koneessa on vika, ei tässä pelissä. Hei, se oli eri peli. Ei pelissä mitä vikaa. Nyt tuo tyyppikin tässä mennyt maalin läpi, jos en nyt väärin kattonut. Hei, meikä teki muuten Suomella maali. Mitä? Se oli Moisanteri vielä, puolustaja. Moisanta! Let's do this, Moisanta. Moisanterin poika. No moi mies. Ja nyt kikkaus Maximus. Moisanteri. Moi Santeri, no moi poi. Moi. Hei, mettiin näytä liikukassa. Liikupoi. Kautta lähtee Eremenkoon kauheen potkumaan. Ei toimi Ernestin potkumaan. Lää. Oi, hei. Eteenpäin! Sinne pallo lähtee sinne kauas. Katse eteenpäin. Katse eteenpäin.
Tää ei muuten ihan oikeesti lähde toimimaan. Ei elvyttäydy kyllä. Petit sä omaan maalin melkein? Näköjään. Joo, se päätti näin yrittää puskea omaa maali. Hyvä pelaaja. Testaa muuten Herpa tota, ihan nopeasti siis Herpalle sanoa, että testaa vaihtaa grafiikasta kaikki muut sitä menusta niin kuin tosi huonolle, jos se yhtään vaikuttaa. Eli ei se mitään vaikuta. Ei sitä tietää. Mä oon kokeillut eri asetuksia, mutta ei siis, ei toi, mä uskon, että noi, kun ei siis käynnistäis peliä. Aha. Siis avautuuko sitä menua? Siinähän niin tulee se menu ennen sitä peliä. Ei, ei sitä. Ei, kun siis kyllä tää game setting menu tulee, joo joo, mutta ei mitään muuta. Aa, joo. Sen okay, jälkeen niitä vaan kaataa itse. Miten nää voi? Siis nää on ihan kauheita PC-portteja, nää Fifat. Tää on kyllä ihan järkyttävää. Nää on ihan kauheita. Mä voin kuitenkin, jos sä pääset tänne peliin, niin mitä sitten käy, niin toimiko mikään? Kyllä mä uskon, no niin, toivottavasti, mutta... Siis se vaan, se kautuu saman tien. Tää peli on yhtäkään 30 FPS. Tää on hyvin ikävä pelata. Se vaan hajoo se siellä pääsi ihan täysin kanssa. Hyvä. Mahtava homma. Loistava homma. Tää on niinku eka kokemus FIFAa ikinä PC:llä. Mulla on oista kun maanantaina minun kokemukset. Hyvin se toimi. Oli kuulemma kuulemisen arvosta. Mulla tulee vaan tää Football Club logo tähän sitten tota lakkaa toimimista. toimi kuunnelma. Kokeilas muuten ihan testiksi restaurata koneen, se yhtään vaikuttaa sekä. Näin mä testin. Jännittävää. Nää hommat toimii. Nää toimii kyllä todella hyvin. Ehkä mä perusen sanaa sitä laadukkaasta finaalista. Laadukas finaali, kyllä. Mä kokeilin äsken järjestelmävalvojaa laittaa. Koitin äsken järjestelmävalvojaa laittaa se. Ja, tota, onneksi mä vaihoin yhteensopimuksessa ja kaikkea, niin se vaan toimii. Ei meinaa millään toimia. Tuo tuomari on puolue, niin se on laitoin punainen. Laitoin kaikki datanomitietouteni ja taitouteni tohon, pitää yrittää. Mutta ei. Ei toimi, ei. Jopi, vielä maali! Vielä maali! Enä sinne päästää vielä maali. Lyhtimen, se on myös olla väärä suunta. Se voi satolla. Ei mitään. Ei yhtään mitään. Oli vain vähän tommonen. Vittava. Hei Herpa, sä voit kokeilla aseta sitä peliä läppärille. Kokeilla, toimiiko se. Ei mitään järkeä. Ei se kerkeä ladata. No eikö ollut ihan totta puhuttu. Se oli paitsi. On se nätti, tuolla niinku Twitteri tuli just kuva tässä meikäläisen maalista, että mitä se näyttää meikän ruudussa. Mä voisit sä kattoo sen, koska... Kiinnostus on kyllä kova. Se ei niinku niin kauhean näköinen, mutta se kyllä tota... No, siis se on jotenkin ollut vähän erikoisen näköinen. Se on vähän epämuodostunut kyllä, joo. Tää peli tosiaan bugi, tän tuli joku keltainen viiva, kun me ollaan maalin lähellä. Oi, nyt kampitaan. No ei onnistunut kamppaus. Minne nää pelaajat juoksee? No niin taas. Ei pääse lakko maaliin, tulla. Nyt estetään lakko. Se toimii. Nice. No niin. Anne. Eikä mennyt kuin se menee laukaukset 40 minuuttia. Aivan käsittämätöntä. Yes. Mikä siis auttoi tähän ongelmaan? Yes. Me saadaan se laadukas finaali. Niin saa. Herpa, mikä siis auttoi ongelmaan? Mitä nä teit? Siis käynnisti uusiksi. Ihmeen, että auttoi. Okei, okay. Mielenkiintoista. Aika siis jännä sillä. No, nyt se game... Siis se uudelleenpäin käynnistäminen auttoi tohon. Mä pistän vielä tohon tulemaan tohon pelkuva. Täällä oli nyt Twitterissä osuvasti sanoa, että Herpalla ja Glyffillä ongelmia FIFA 13 ja Jopilla FIFA 15 ongelmia. Lakkoon näitä FIFA-miehen, niin sillähän ei mitään vikaa ole. Se on kyllä aika totta, että lakko on FIFA-mies, niin no problem. Tiedättekö, mitä tää oikeesti on mennyt? EA on kattonut sillä, että jaha, okei, kato, lakkohan siirtyi pelaamaan tonne PC:lle. Paljon se olikaan laittanut FIFA-koineen niin rahaa? Sitten ne kattoo sillä, okei, no joo, pistetään tälle ehjäkoodi, joo, pistetään ihan pakko. Täällä täysin ei, kyllä. Siis tää on maksanut mun 2 vuoden palkan, no joo. Sitten
Katsotaan muuttaa pelaa, niin monta päkkiä on avattu, 0 päkkiä. Joo, pistetään tämä. Tai sitten voi olla semmonenkin pointti, kun mä oon pelannut tätä niin paljon, että mä oon tottunut näihin virheisiin niin ja kaikkien pukeihin. Joo. Totta. Siinä on kasvu tälle virheiden seassa. Sä et koskaan kokenut sitä smoothisti pyörivää peliä eikä mitään tämmöstä. Ei, nyt on kyllä sellaiset shots fired, että huhhuh. Hei, miten mun pitää pistää semi-pro vai classic tähän? ei mitään haju, ota vaan joku. Toi Glyffin maalihan on ihan normaali. Mä pidän tän vielä pimeänä. Hei, hetkää inuitia, mä en tiedä sitä matsista. Mitä? Mä en tiedä sitä matsista. Joo, lähettiin matsista siis joo. Mun pitää valita siis joukkue tässä, en minä tiedä. Invite! Ei me mitään hajua. Oota, venataan sitä herpaa. Mut hei, siis, eikö teemme niin loppu ollenkaan? Okei. Okay. No mä voin tehdä loppu valmiiksi, niin ilmataan herpa sitten sinne. Mulla se on kohta valmiina yhden napautuksen päässä. Okay. Aivan, okei. No, venataan vaan herpaa. Hei, pistäkää. Right. Mites te invaatte mut sinne? Mitäs se invita tulee, hei? Mitä kautta se tulee? Origini kautta. Ai niin joo, hetkinen, herva, mikä sun origini? Joo, Venä, pistin se sulle. Tää melkein menee nyt niinku suoraan elokuvien mukaan. Tää menee siis... Menee joo. Mä oon kattonut kaikennäköisiä leffoja, mut yhtään näin huonoa mä en oo vielä nähnyt kyllä. No, kertoo ensimmäinenkin. Jep. X-Lakko just started playing FIFA 13. You have just started playing FIFA 13. Nyt vasta. Mä tosiaan vaan luin näitä uutisia, mitä täällä näkyy. Täällä kun täällä on niinkin välillä. Naamakirja. Naamakirja? Kyllikki. Lako. Joo. Tosta oi noin. Tää nyt näyttää mulle näitä jotain videoita tässä. Mene jo pois. Mene pois. Hetkinen, mistäs mä sitten etin vielä täältä? Okei. Okay. How I do it? En mä ikinä käyttänyt tätä. Tuolta, okei. Okay. Täällä alkaa niinku alkaa turhautuminen posahtelemaan päässä, koska tää mikä tää pelin mikä tää hahmon nimi, mä en tiedä, se katsoo tota palloa, että se haluaa syödä se. Se niinku mä oon pelottaa ton pallon puolesta. Mä en tiedä miten teillä main menussa, mutta niinku mulla on ainakin tuo katsoo tuossa pallo. Siis se näyttää siltä, että se haluaa niinku nirhata sen ihan oikeesti. Mä oon käytkin sieltä Karate Chop-asennossa, se lyö ton pallon kohta katki ja syös. 1-2-5-2-1-2-2-5-2-2-1. No niin, herpa. Mä oon täällä. No niin, sä oot täällä, hyvä. Mä oon level 4. Miten mä oon level 4? Se ottaa sen sieltä mun... Tää ottaa sen sieltä Xboxilta vai? Ei. Sä oot siis pelannut tätä peliä Xboxilla. En, mä oon pelannut FIFA 15. Vähän sopii. Miksi sä oot FIFA 15, FIFA 13? Niin, mä en tiedä, mutta täällä on mun tiedot, en mä oon 13 ikin pelannut. Mistäs mä nyt tuun sinne peliin? Heitä invite! Invite täällä heti kun näkyy. Noni, pistä vaan tulemaan. Heitä mollekin. Noni, nyt näkyy kaikki, nyt mä heitän invite. Noni, let's go. Noin. Hei hei hiohoi, hei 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 hiohoi, hei hei hiohoi. Sitten herpa tonne vasemmalle puolelle. Downloading updates! Joo, no siis hyvää vappua, hyvää vappua, kiitos tästä, kiitos! Laara Vappen. Noni hei, täällä mä oon. Sä? Sinne kauan mennyt. Hei, miksi sä jätkää niinku valmiin repimään hiuksia päästä. Mä revin jo kaiken. Mut hei, minkä takia mun ohjaari toimii? Sun pitää siinä main menussa niinku, painaa starttia. Tää on niin hyvin tää peli, että tää ei osaa lennosta vaihtaa. Ohjaamme näppäimistä. Venatkaa, mä tuun kohtaan kas. Se toi, siis mulla toimii tää täällä menussa. Joo, sun pitää hyväksyä se invite ohjaimella, että se toimii. ei tarvi ohjaimella hyväksyä, mutta sun pitää niinku sillä main-menusta painaa starttia, että se niinku avaa sen valikon. Ei, se pitää ohjaimella hyväksyä. Siis mä pääsen ilman, että mä hyväksyn ohjaimella. Mulla toimii ilman. Ei. Mikä ohjaa tuolla? Hei, mä tuun Hervalaan. Mä miten mä... Mistä mä tuun sinne? Mä ihan pialta. Siis sitä samaa inviten kautta, mikä äsken. Mistä sä liittyy? Mä tulin Originin kautta. Juuri niin, se. Siis mäkin tuun Originin kautta. Niin, mutta mä kai ohjaamme pysty sitä hyväksymään. Ei, niin siis...
Menet siihen main-menuun, siinä lukee, että... Ykkönen, mikä se on? Molemmat puhuu päällekkäin, vähän hankalasti. Siis, Shift F1, toimiiko? No mulla se ei toimi, koska origin, mutta... Kokeillaan. Mikä mulla toimii? Toimii, joo. Mä annan 2 peukkuu ylös tälle meidän säädölle. Joo, mä annan 12 peukkuu ylös. En mä pysty tätä hyväksymään tota ongelmia. Mä en löy peukkuja. Peukut ei toimi. Siis mulla toimi sillä tavalla, että siinä main-menussa, ennen kuin sä siis pääst ollenkaan näkemään hienoja nappia sinne, sun pitää painaa starttia. Siinä sulla lukee, on 20 sekuntia aikaa. Se, millä nää painat starttia, on se, niin kuin, mitä käytetään pelaamiseen. Niin sun pitää niin siitä painaa starttia, sitten hyväksyt se invite ja tulet tänne. 15, 14, hiljaa. 30. Mä heitän backkia tästä. Heitä backkia, koska... 10. Pisti back. 9. Jopi hiljaa, mä yritän nyt säätää tätä. No sori, mutta tohon ei laittama timeri. No se timeri on siinä, ihmiset kyllä näkee se timeri. Ja. Ready when you are. EA ei pistänyt sua siihen timeriksi. Se on aika pelottaa, kun kuuluva jopi äänä. 1, 2. Ois kyllä. 2. Bensaa. 5. Bensaa. 5. Bensaa. Meitpä tuon ohjaimen kanssa sua pelkästään sinne. Pitäis niinku tota... Mä en oikein tiedä, pystyks mä hiireen silti hyväksyä sen vai? Siis minä hyväksyn hiirelle tuosta originista ja toimii ihan hyvin. Ohjaimella. Miten sä voi hyväksyä ohjaimella? Voi. Siinä lukee, että painaa A-ta. Okay. Siis meinaatko sä originista hyväksyä se invite sitten ohjaimella? Ei, sitä invite, vaan sitten kun se peli tulee tähän näin, niin se invite. No niin, pojat, rauhoittukais nyt siellä. Hei, oliks teillä bensaa tai kaktuksia? Mulla on aika paljonkin, haluut sä? Haluatko sä piimiä johonkin suuntaan? Banaanilaatikoittaa noita. Banaani. Hei, nyt toimii, no niin hyvä, jees, mahtava, uff. Let's go. Onks tää finaali? Mikä tiimi meillä? Tää, ei tää finaali vielä, ei oo. Ei oo vielä. Ei oo vielä finaali. Selvä. Hei, mäkin pääsin mukaan. Grande finaali. Noniin. Ei oo sen mukaan se tiimitkään vielä. Ja hei, joku kysyy, että mikä on seuraava viikon peli, niin sehän julkaistaan ensi viikon maanantaina. Niin kuin aina maanantais. Ja lähetykset on tiistaisin, keskiviikkoisin ja torstaisin 19.00. Aina toukokuun vikaa viikko asti. Kyllä. Eli pistäkää kalenteriin kaikki vaan. Herra, mä olen valmis! No älä sä nyt siellä taas. Siis muuten hyväksin, mutta tommoin huuto. Niin, huutto ei kelpaa. Älä se vetoudet tielle nyt. Älä huuta sinä! Älä huuta! Älä huuta terveisin Ernesti. Hei moi Ernesti. Moi, missä sä oot? Missä mä oon? Eikö sä... What? Miks sä mä oot täällä? Tää? Hetiinko? Mä en oo se jossain täällä! Mitä? Mitä? Oot sä ihan varmasti oikeassa pelissä? Oo, täällä on lattoa kaikki. Nami. Kato, oot sä sinne. Joo, nyt mä oon tässä. No niin, nyt lähtee. Syötä. Minä olen punainen tällä kertaa, okei. Nyt näytän punaista ylivoimaa. Kato vaan. Tosta lähtee punainen syöstä ja sitten... Mun mielestä ei ollut punaista ylivoimaa. Ei oo punaista ylivoimaa. Hyvä mielestä. Kyllä hyvä, ei oo ollenkaan, ei yhtään mitään missään mielessä. Koska... Miksi se potkas sen pallon siihen? Ei oo. Bar MC. Ai meikä. Joo, tästä tulee hyvä. Pum! Syötä. Puutoin, se oli aika hyvä muuten. Ei huo. Nyt Joppi vetää. Syötä. Pistää takaas. Takaas, takalinjamaa. Älä nyt sille päällä lyö sitä palloa. Takaa kyllä. Pisti tulevaan, tänne vaan jäpi. No niin, tänne vaan, hyvä, just niin. Nyt painat alas, vähän alas syö. Nyt keskitä. Keskitä. Oi. Keskitä. Sorry. Ei onnistu. Nyt. Ui! Mikä siinä on? Mä pistän maalivahdin vastaan. Miksi se? Siis mä painoin nappia. Siis miten sitä voi sinne kikata sitä maalivahtia? Se tulee äkkiä se maalivahti. Oli kyllä äkkiä siellä tulos. Hyvä, mei vaan. Oi. Oi nyt, Joppi. Joo, ei, väli, ohi. Oho, miksi se tolle syötti? En mä tota... Näitä pelaajia ei vielä tunnista, nyt on huonot värivalinnat. Joo, siis nyt näillä on huonot värivalinnat. Näillä on huonot värit, kyllä. Kattoo, että vääriä pelaajia. Joo, loistavaa paus. Siis joo, siis nää värit pitää kyllä vaihtaa heti, kun pystyy. Oho, Joppi, ei! Kava, ylivene! Ei! Väärä syötti. Ei, kun se oli väärä pelaaja taas kerran. Ei! Goal! Hyvä. Ei sentään. Kato, no niin. Kaveri iskee, mutta ei onnistunut siinä. Sieltä lähtee. Hyvä. Pistä vaan. Hyvä. Ei, se vaan meni. Pallo ei vain mene maaliin. Syötä. Ei mene maaliin asti. Ei mene. Hyvä, ota pallo haltuun, älä potka sitä takaisin, kun se lähtee maaliin. Niin kuin just näin. Kato, just näin. Sitten siellä menee.
Siellä menee, mulla on enemmän vaikeuksia keskittyä siihen, mikä on mun pelo, tai millä mä pelaan tällä hetkellä, koska se on laua. Pallo. Ei, mitä pilkku? Mitä? Kenelle? Penaltisotti, kaveri. Kuka? Mit? Häh? Tuli suora punainen pallo. Katsotaan. Ei, mitä? Mitä? Ei se tehnyt mitään. Ja Messi laukoo. Tsiikatkaa, kuin iso toi maalivahti on verrattu tuohon Messiin. Tsiikatkaa! Mitä koljahti siellä on maalissa? Siis niinku... Mitä? Siis mä en tiedä. Koon! Kattokaa nyt! Minkä kokoinen äijä siellä seisoo? Siis toi oikeesti Messi on jalakokoinen, se on vielä lähempää kameraa. Vai jumala. Herra jestas, mitkä... Sellainen. Tai ei ole varjelle mikään siellä. Mikä siellä mörkö? Iso mies. Siellä on kunnon mörkö siellä maalilla. Kyllä. Ei se enää, ei kun on se vaan iso. Siis mitä? Klyppi tää jotain. Klyppi okei, no niin, nyt lähtee maali. Kato, nyt lähtee. No niin. Ei! Se ei vetänyt sitä, kun mä painoin sitä nappia. Mä en tiedä. Mitä tää voi? Siis mä painoin laukaisun nappia, se ei vetänyt sitä. Mitä tää äijä tekee? Siis kato, se on jalkaa liikkumassa, Thank you, kavakin! Törkeä kokonen, siis näkyykö se teilläkin tommosen jättiläisen? Näkyy! Siis, oli se kyllä oikeesti aika iso. Se on. Iso mies. Oho! Ihan sallittu, ei tuu rangaistusta. No ihan sallittu. Aha! No niinpä tietysti. Ota se on muuten jo 3-0 meille, oho! Ai on! Oho! Finaali sit jotenkin onnistetaan epäonnistumaan. No mitä he? Niin. Oho, mistä glitchi, toi tulee? Glitchi mies. Mistä toi, mistä toi tulee? Mä muuten veikkaan, että seuraava matsi on jo sitten finaali. Aivan. Kyllä taitaa olla. Oho. No niin, niin, mutta toi on ollut. Joo, tuosta, no niin, tosta. No niin, heitä. Ei sinne, ei no sinne, väärä suuntaan. Sit lähtee. Oho, sit lähtee. No just noin, hyvä joppi. Raiharmo oli päällä, nyt voitetaan. Kato, mä näytän sun, miten voitetaan. Ei me nyt tässä vielä ole hätä. Ei ole vielä, no hätä. Te itse päästä aika hyvin läpi nyt. Joo. Pois. Joo. Ei. No. Siis onpahan se... Oi, mikä avaus. Oli kyllä. Kato tätä kaukalaa. Keskellä. Ai jaa, okei, no joo. No niin, hyvin meni. Mä hakkasin ihan varmasti. hakka naamaa. Rautakanki tai pesismala sieltä taskusta. Hei, onks kenellä käsimaa? Mitä? Mitä? Onks täällä simaa? Hei jätkä sinä siellä nurkassa. Oisko sulla vähän simaa? Onko sulla takki? Mitä tässä kävi? Kentä sä simaan? Jotain. Moi! Meikä! Moi! No niin, on hyvä! Hei. No rangaista! Hei! Siitä ei tullu mitään, mutta tosta... Katsotaan, tästä tulee! Bum! Päättikö tykiin suusta? Oho! Oh, hyvä! Outs! Oi! No niin, nyt lähtee! Anna palaa! Oi! Ei. Ei huono, ei ollenkaan huono. Ei huono. Pystyy tuota mokkia kikkauttamaan jotenkin silleen hienosti? Pystyy. Kikkaamaan pelistä, anna mennä vaan. Aika karkealla. Kyllä. Anna bänni. Kyllä. Bänni on suora, mitään kikkiä tarvita. Aha. Hyvä joppi. Kikkihiiri. Kikkihiiri, terveisin kikkihiiri. Mene! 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 Nyt on! Ei herpa, ei saa maalia! Joo, tässä on vapaana. Kato! Maalivahti lähti tuolla. Mitä maali? Mitä toi Mokke tekee Iniesta? Kato. Toi oli aika tiukolla. Ees taas, eteenpäin. Eteenpäin. Se oli nätti. Se oli oikeesti. Se olisi pikkasen liian kovaa mennyt, niin se olisi ollut ylätuolella. Meidän maalivahti ei halua meidän puolittua. Mä oon ihmettänä, meikälä ei oo satanu ylärimaa vielä. Mä yritin tehdä lakkotaktiikkaa, että saa kunnon potkupeettu, ei onnistunut. Paitsio, tuliko muuten? Kato, se onnistui just niinku pitiinkin. Kato, onnistui ihan täydellisesti se suunnitelma. Joo, semmonen paitsio ansa siellä. Kyllä. Kato, se lähti kentän toiselle puolelle, että hyvin se meni. It's a trap, nimenomaan. It's a trappy boy. Booby trap. Rap. It's a crap. Oi, onnistu. Yes. Mokke, älä Mokke, ei mene takas. Oi, kato, no niin, nyt lähtee kauas. Joo, siis oli ihan hyvä. Ei meillä ole mitään tinku hätää tässä silleen. Ei, pidä pallo kentällä. Ei, ei ole mitään hätää. Mitään on hätää? Mennä, miten? Ei, meni yli. Oi, yli meni. Selvästi meni.
Kuinka raivostuttava voit olla haamon vaihto? Asteikolla 0-100 niin miljoona. Kato, mikä laukasu. Oliko tää laukaus? Siinä oli poveria, siinä oli sitä voimaa. Siis tää oli laukaus. Joo. Ei oikein lähtenyt tänään. Ei tänään oikein. Ei oikein tänään jaksanut. Ei tänään ei. Mitä nuo äijät on kasassa tuolla? No niin! Hyvä laukaisu! Yksi yleisöllekin. Yksi yli stadionin. Yksi yli stadionin nimenomaan. Sinne vaan. Toi kannattaa tää, mikä siis Helsingin stadioni, niin suoraan sinne Pasilaan Ylelle oma pallo. Sinne vaan Simaa jakaamaan. Oi nyt lähtee muuten maali, kato vaan. Oi, niin lähtee. Täydellinen maali. Älä mennä vaan. Tuossakin lähtee. Joppi, syötä! Meikä hoitaa tää. Oi. Paita. Mitä? Oh! Ei! Ihan selkeä paitsi vielä. Ei ollut mitään. Ihan hävytön. Ihan törkeetä meininkiä. Oi, meikä taas nyt lähtee. Oi. Pallo pois. Miksi sä kaajat mut? Lakko kamppas eikä mitään rangaistusta, epäreilu tuomari. Oho, Jopi syötä. Syötä, ei siinä. Mitä? Ihan törkeästi meni vaan päälle. Ihan siis niinku. Meni kyllä niin solmuun nuo tyypit tossa äsken. Uhu. No niin, pallot haltuu ja sitten sieltä. Oho. Joo. Täältä hakee, kato. Täältä hakee. No niin. Ei hae, ei hae. Kato, ei hae. Ihan törkeä taas. Korttia. Banaanikorttia. Kato, ei mitään. Noi, ihan siis ihan selkeä feikkaus, ihan filmausta. No niin. Ah, herpa laukaus. Joo, tästä tää voi mennä kuin hyvin. Sä menee maali, anna mennä. Miten mä... Mä lähes klikkasin tosta. Messi. Halftime, narcissistic. Narcissistic, oli kyllä hieno nimi pelaajalle. What? Anin on ne maalit. Niin. 4-0. Mutta ei siinä kato, possession on oikein tasa. Ei oo. Ei oo. Everybody in the house say eyo. Everybody was kung fu fighting. Ei mitään kaikki hyvin. Mä vaan kikkailen tässä. Ei kikkaile mitään. Mitään kikkailla. Tosta lähtee kikkailu syöttö. Häh? Mitä nyt? Mitä? Joo, ihan hyvä oli. Ihan hyvä oli. Ei mitään probleema. Mitähän tossa niinku... Mä en tiedä mitä tossa tapahtukaan siinä. Nyt maali! Oi! Goal! Herbalisti pamauttaa pallon sinne maaliin vaan. Kiitoksia syötöstä. Oi. Syötä. Just noin. Hyvä, just näin. Sitä mennään. Lähä vaihdetaan pelaajapeliin. Nää jatka kikkailla siellä, niin kuin kikkailija. Ei. Ja yli. Se pysähtyy. Ei pitää hyppää peli. Vieri niinku oikeesti jonnekin Pasilaan aske. Pysähtyy. Hyvin toimii. Vielä. Ei vielä. Mä nyt lähtee. Ei tää laukasit tosta. Yritin kovasti. Ei hyvä Joppi, syötä. Oi. Noni, vedä. Nyt vedä itse. Ei. Mitä? Simaa. Mutta Mokke lähtee sitä vetämään. Simaa. Simaa. Tänään on Sima paiva. Ei onnistu Mokke. Suora. Yli. Hei, mitä siellä? Semmosta kielenkäyttöä, että pisteitä ropisee poispäin. Kyllä, nyt lähti pisteet. RIP pisteet. Restin pisteet. Mitä mä teen? Pum. Yli. Kiitos, että pelastit. Ja heitit itse mulla. Mä en tiedä mikä täällä on, mutta nää ei koskaan ne pallot mene sinne, minne mä ne haluaisin menee. That's what she said. No, mitä? Aha. Mitä? Miten niin? Mitä? Mä oon nyt liian hämmentynyt tästä. Mä nyt en ollenkaan Klyffi hyväksy tätä. Mä en kans niinku ihan oikeesti hyväksy tätä nyt millään lailla. Semmoset... Mä en itekään tiedä mitä myös sanoa, joten no problem. Mitä Fabricpä tiumitta sen ansiosta? Mitä? Mitä tapahtuu? Connection has been lost. Siis sä tipahit. What? Penaillaan hetki. Ja. Siis mä oon nyt takaisin päässä.
netti kuulemma lagittaa. No niin. No, näköjään jossain tipahit. Katsotaas. Peppo. Mielenkiintoista. Siikatkaa, mä teen venytyksiä täällä. Täältä on sellaista kuin rangaistus meikäläistä vastaan, mutta nyt näyttäis toimii ihan stabiilisesti taas. Toivon mukaan. Ootsä pelissä mukaan? Siis mä oon täällä maailmennossa, mä en pääse enää takaa sinne ilmeisesti. Toivottavasti kaikki toimii. Pitää varmaan... pitäisikö mä mennä backiin sitten ja... Yhtäkkiä. Päämeen pitää mennä. Se oli back in the days. Back in the days. Back in the days. Tää toimii tänään. Back in black. No, mennään backiin yhtäkkiä. Tulta tänne. Invite. Pitäisikö mä aloittaa finaali nyt? Kauan siinä menee arviolta? Onko siis niinkö... Niin no jos on 10 minuutin puoliajat, niin siinä menee se puoli tuntia. Okei, no joo, sitten joo, ihan hyvä. Onko se viilalta reppaasti? En mä mietin, että siis finaalin jälkeen sitä voisi vaan jatkaa siihen normipelejä, että eihän se niinkö sinä se... Niin, no se. Niin. Että, no mennäänkö me finaaleista? Mitä mieltä ootte? Mulla ainakin sopii. Joo, joo, mennään vaan. Mennään. Katsotaan mitenkään. Joppi. Sitten miten, kumpi on parsa ja kumpi on reaali? Kumpi on parempi? Onko en mä tiedä. Molemmat on yhtä hyviä. Damn. Mikä me Joppi on? Olemme Barcelona. Mulla on yksi ja sama. Mulla on ihan sama myös. Ollaan Barcelona. No vaikka sitten se. Mä haluan olla Kouvolan pallopojat. Onko se, se on niinku, se on niinku nollan tähden tiimi varmaan. Hei! Hei! Hei hei! Se on kolmen betonitähden tiimi. Onko se niinku miinustähti? Hei! Hei! Oo! Oh! Taasko siellä ammut? Nyt ammutaan, kyllä. Oi, hei, onko parhaa tuolla päin? 400 metriä vasemmalle, kun lähdet. No, Klyhvi valitsaa se tiimi sen. Kyllä, koko ajan. Klyhvi. Koko ajan. Nyt otetaan se ihan kunnon paitakin tänne. Alkaatteko no, valkoista? Ei ole teillä kyllä valkoista. Semmosta oikee eroa. Oikee ero, siis niinku, ei käy sitä samaa, että on niinku punainen ja harman punainen. Niin. Joo, eli tästä lähtee onko finaali. Tässä on pisteet jaossa. Kyllä, pisteet on jaossa, kyllä. Kyllä, se on niinku 2 pistettä voittaja tiimille kummallekin. Kyllä, 0 pistettä häviäjä tiimille. Niin. Näinhän se menee. 5 pistettä häviää tiimille, please. Niin aletaan mennä. Ei, mulla mikään kiire tässä. Mikään kiire. Ai, onko bananin syötä kesken? No, ei, ei. Ei, ei oo. Ei, siellä mitään ei oo kesken. Mikä voisi olla kesken? Mikä nää, mitä nää on nää eni? AOK. Ei varmaan mitään tärkeää. Oi, en saanut maali. Yritys oli kova. Ei ollut. Oi, tästä lähtee. Se oli niinku melkein maali. Se on sitten klyk punainen. Mitä? Punainen? Oot punainen markkeri. Ah, okei. Noni, Herma, oot sä valmis? Noniin, let's go. Oh, tää on huono. No, ku... Noniin, hei, jäämä. Täällä on pimiä. Onks bensaa, kaktus? Sima ja bensaita. Osta serpenttiiniä. Okei. Vee. No niin, eiköhän mennä. Eiköhän mennä, hyvä. Just noin. Älä kikkaile. Nää sunrise-jäpät kyllä siisti. Paidat. On. Kyllä. Hei, miksi sä... Aha, me hävittiin. Te hävisti, okei. 2 pistä tänne, kiitos. It was good game. Kotiopo on silleen, mä oon pelannut FIFA 2 tonnia, niin 500 tuntia. Kato, vedä! Ei! Cristiano Ronaldo. Tää on huono peli. Se on että mä epäräskosin vaan kontrollit näissä peleissä, kyllä mitä on pelon. Kyllä se oikeastaan on aika hyvä, että ne vaatii oikeasti totuttelua. Siis ihan tosissaan, mä oon vähän pelannut tuolla niinku FIFA 15 Xboxilla, ja ne on kyllä tosi kummallista. Tosi semmoset, niinku tuntuu, että ne ei vastaa ajoissa. Laahavat kontrollit. Joo. Mutta sitten niinku, niihin tottuu ja se kaikki elää kumminkin sen saman laahaavuuden kanssa, niin sitten tavallaan siihen alkaa oppia pikkuhiljaa. Jätkä kamppas meikä. Oi, äijä vaihtuu koko ajan, tosi ärsyttävä. Siis niinku, ärsyttävän raivostuttava. Noni. Kohan se nyt menee? Hop! Noni. Joo! Hopla! Mä en oppi. No, se on otti kato, sen pallon. Bensava! Noni. Mikä tässä oli tuo aika? Mikä oli vai? Mikä on väliaika? Siis kuinka pitkä? Siis 10? 10 minuutin puoliaika, joo. Joo. Puoliaika, joo. Mut kattokaa, kun meillä on kärkipelaaja tuolla, se on Benzema, mutta... Benzema! Benzema! Joo, meikä me... Siis tässä voi kyllä käydä miten vaan, kun mä oon tässä tiimissä oikein. En tiiä. Ei, meitä on 2 tää. No joo. Mä oon niinku miinusta lakouskilleistä silleen.
hieman. Mä vien aina yhden pelaajan verran tilaa tän. No niin, nyt menee. Sitä kato. Ei vaihda oikeisiin hahmoihin. Kato, kato, kun se Vegas kuulostaa, en todellakaan vaan nyt mennä läpi! Sinne meni. Hei, nyt on pelaa vielä silleen, kato aika reteesti tässä. Kun... Mennään jo reteillä, meni koko peli. Hei, kaikki muistakaa, Twitteri räjähtää käsiin, se kyllä. Räjähtää käsiin nimittäin. Missä se menee se? Koska hashtag Yle FTV nyt te kannustamaan kaikkia. Miksi te saitte vapaa potku? Hei, mä oon Twitterissä. Se on alemmalle pelaajalle. Ei, mei läpi, vielä yksi maali. Hyvin pystyy, hyvin pystyy. Oi. Jaha. Herpa tulee läpi. Ei se sitten potkas. Herpa tulee läpi. Se nimenomaan joppis, ei potkas, kun painaa nappia. Miks tää vaihtaa tätä hahmoa? Mä en pääse yli, kuka ärsyttävä toi nyt on. Nyt te tiedätte, millä meistä tuntui Battleblock viikolla. Niin. Justiin tää fiilis. Siinä ei ollut se, että se on hahmovaihto-ongelma. No onhan siinä nyt kaikki ongelma, kun se ei osaa pelaa. Kaikki muut paitsi se. Totta. Se oli kyllä hankala viikko. Mutta hei, tämä on kyllä myös hankala viikko meille. No niin. Hankalaa. Eikö se tuu yhtään mitään? Se oikein pelaajaan. Kato, siellä on Benzema. Miks mä laukas? Loistava yritys, Helpa. Joo, kiitos. Kala, kysyisin. Tuo pallo painoi enemmän, siellä oli jotain nauloja. Nauloja pallon sisällä. Munkkeja siellä, kun se on vappu. Munkkeja, se on munkkeja sisällä. Joo. Ei vitsi, nyt tekee meille munkkeja. Elä ei luokse. Elä, niin just lakko, stop. Noniin, onnistuu se, no problem. Törkeen näkyy meni. Äijä nousi tosi nopea ylös tosta, huomasit sä? Joo. Siis ihan täysin naamalla, kato, plats plöts. Plats plöts. Kausta. Kato, Cristiano Ronaldo. Mä törin näitä äijä. On semmonen kuva tosta jalkapallosta. Ronaldo lauko. Tää ei onnistuu. Hyvä. Sinne vaan. Pum! Pum! Kato, potittu ponging. Melkein niinku äänettä. Mene. Ei. Hyvä, Veve, ei! Anna mulla vaan. Mekä hoitaa. Aha, paitsi. Paitsi jo. Ei oo, sä hoidat jo. Nani. Kato, mikä paitsi. Mitä? Toi mikä paitsi on, mä menen hakee sen. Hae se joo. Joppii, syötä, koska nyt lähtee. Jaa, minä pistän. Kauas. Oho. Hyvin kauaks. Hyvin, vähän turhan kauas. Räjähtää sinne maaliin se. Ja koko maailma räjähtää. Nyt tulee maali. Tuliskin maali, olisin iloisuus. Nimenomaan. Ai nyt oli hyvä, nyt oli syötä. Ei! Tosi aggressiivisesti tulee päälle nää jäbät. Ei! Pysähy! Ai pysähty! Syötä! Millä tavalla? Ei! Syveä! Perona. Ei kerran saa siitä. Jännä se pysähti. Jep. Paitsi. Ai se oli sekin vielä. No niinpä tietysti. Paitsiakin vielä. No, mä en kyllä ymmärrän, että paitsi on niinku yhtään. Ei tuli liian helppoja maalia. Hyvä, Joppi, vielä! Syötä! Sitä pitää yhden kerran painaa. Ihan vähän, niin se potkosee sen niinku... Nimenomaan sitä pitää näpyttää, sitä yhden kerran näpäyttää. Se siis vetää mä näpäytin sitä kerran. Se tässä onkin hauskaa. Tää on ihan kauhia tää peli. Oi. Siis tää peli on aivan kauhia. Se menee aikaisen, kun sen oppii oikeesti. Se pitää niinku tietyllä tavalla. Vissi, joo. Siis mulla ei mitään idea, mitä... Meikin näpäytti vaan, mitä? Siis nimenomaan toi. Mitä? Siis mä näpäytin tota B-tä. Siis mulla oli tarkoitus, miksi mä sen näpäytin B-tä, mun olisi pitänyt niinku... No joo, syöttää, mut niinku silti. Silti mä näpäytin sitä, et joo. Ylös! Se vissiin mei ihan niinkään sitten. Miksi se syötti sen taakse? Ja miksi mun näijä ei ottanut sitä siitä välistä, kun se oli täydellinen paikka? Ei! Miksi sinne... Vee, hyvä herpa, hyvä, ei hyvä herpa. Sitä on aivan kauhiaa. Hyvä, vee! Veä. Keskellä kenttä, veä. Kyllä. Joo. Just siellä maali. Ei, siellä menee. Yli. Meni pahasti ohi. Ei hitto. Ohi. Mitä? Onkin joku sielumiehiä jalkapalloa, kysy joku tuolla chatissa, kun sanottiin, että siellä on munkkeja. Siellä... Kyllä sieltä on semmoinen niin kuin pieni rukoilu kuulunut koko ajan. Kyllä. On siellä jotain semmoista. On siellä jotain uskonnollista toimintaa. Pauo! Ei voida varmistaa, että siellä olisi tota... Oh!
Au. Ei voida varmistaa, että siellä olisi munkkeja varsinaisesti. Voitto savumerkkien kanssa, okay. Kyllä. Siis... Nyt tulee niitä paitsia tää vastaan koko ajan. Aikaisemmin kun me pelattiin... Ei yhtä. Oli sori, siinä ei säännöllä. Paitsio. Ei voi olla paitsio. Ei mitä, meikä voi. Ehkä siinä oli jotain muuta. Vapaa potku. No joo, mutta sehän on maali, kato. Se on maali, kato niin, just niin, kato. Maali, ja no maali. Ja maali. Ja maali. Ja maali. Ja maali. Oh, joo. Viikko tulee taas mieleen. Ja maali. Ja maali. Kyllä. Tää oliko se paitsio? Oli, totta. Niin, tää on niinku nyt tällä hetkellä täyminen. Vedä se nyt se pallo sinne, mut helvet. Semmonen haaste kaikille, jotka katsoo siellä. Aina kun tulee paitsio, niin syökää yks munkki. Syökää. Kyllä. Tämmönen peli. Ylös, vie ylös. Eikä syöttäni. Me ei sitten vastata mistään mahdollisesta mahakivusta, mitä me just aikaisemmin tuolla on. Mutta aina voi kokeilla. Syötä. Hyvinvointi on teidän vastuulla. Hyvinvointi se on vastuullasi. Niin miten se menee? Ei, peetä. Aha. Ajattelin pamauttaa sitä tänne ylös. Yks pallo sinne. Hyvä, tänne hengähdystaukoon. Sitten niinku... Syöt. Heitä. Just näin. Minä heit. Nyt menen siihen väliin. No joo joo. Kato. Oho. Kato joo. Se oli aika paha. Ei se haittaa. Se oli klikkautus taas tai tämmönen niinku. Suuri osa on uusia tommosia pieniä klikkautuksia. Mhm. Nimenomaan. Jaa. Mitä sä jopi teet siellä? Just en tota, siis taktikoja. En mä tiedä mitä tekee nää pelaajat. Ne koheltaa menemään. No, pahemmin kuin minä. Ai. Ja maali tulee meille, koska nyt tulee goal. Team Bensa, Älkää kompastu kolme jalkaa sinne! Taas yli ihan rennosti sinne. Se oli just rajalla. Just rajalla. Hei joo. Anna mennä. Me ei vaan läpi. Ei mene läpi. Ei pääse läpi. Ei. Aha. Työtä. Oh. Ei muuten onnistu. Ei varmana onnistu. En salli sitä. No niin, ei mitä. Käytä päätäsi. Pistä vaan eteenpäin. Just näin. No niin, ei, kato hyvin pysähtyä ennen viivaa. No niin. Mitä? Miksi se potkasi sitä? No miksi sä menit sinne? Sulla pitää syydä mennä sinne. Miksi täällä tulee korttia? En mä tiedä, mitä Marcella tekee. Kenelle täällä tulee korttia? Oi, no niin. Ei, kato. No, ihan täysi syytä oli mennä. Mitä? Joo. Jopi ihan hiljaa vaan siellä. Ja siis, mä yritän vaan käsistä tätä, että jos tossa tuli äsken kortti, niin miksei ja... Niinpä. Mitä? Peli on... Mulla on tarvitaan tälle ihan... Nyt menkää! Go. Oh. Joo, meikä saa kiinni helposti. Takas syötä. Ei! Se lähti kuuhun. Mä en tiedä, että tää lähtee näistä klikautuksista tää pallo kuuhun ihan selvästi. Herra, jos toki oli vaan klikautus. Se vissiin toimii ihan silleen sitten. Ja siis yhden kerran klikkaat, niin ei. Ja just käy noin. Se toimii ainakin tollaan niinku omalla puoliskolla. No niin. Niin jos voi olla maalialue, mutta erilainen sitten. Niin joo. Totta. Mitä aina karjon? Lähtee kovempaa. Kyllä. Se on niinku keää heitto. Nimenomaan. Oi. Mitä nyt? Tulee läpi sieltä. Pikku vapaa potku hei. Mitä ihmettä? Joo ja herpaa, katso sitä. Eihän tää, kaikki on hyvin. Kaikki on oikein hyvin. Ja sinne maalille. Okei. Baa! Se on niin. No joo! Mitä? Joo! Maalivahti tarjoaa maali ulkopuolella. Victor Valdez! No niin, hyvä. Hyvin menee. Loistavasti menee. Syötä! Just näin. Joo, mä syötän. Oho! Joo, se miksi sä tunnet veti sen? Mä en tiedä. Joo, herpa hae. Nouda! Joo. Nouda! Ota pelaaja! No niin, ei! Johon. Nyt on pilkku! Nyt on pilikku! Sergio on ihan paineessa siinä. Mitä tässä nyt tapahtuu? Oho! Aha, taas Ronaldo. Nyt ei oo niinku iso toi äijä, toi on aika pieni. Nyt on Ronaldo. Tekee kanatanssia. Come on. Ah!
Tuo käytännössä mahoton torjua tolle. No, se on mahoton. Ei tota... syöksyy tuossa, no, kun ei kerta kontrolleja. Nimenomaan! Ei, älä kerro mitään kontrolleja. Hei, joku tuolla... Näin tähän peli. Hei, muuten tälleen PTV, joku tuolla chatissa, tai anteeksi chatissa, mutta Twitterin puolella laittoi, että avasi sun häksilaatikko, niin huomatteko nämä kaikki laatikot täällä mun selän takana? Ne on Jopin häksilaatikot. Ne on kaikki. Aivan, aivan, aivan. Ne on tossa. Ne on täällä. Go, herra. Go, go, go. Vapaa potka. Hei, en mä tiedä. Siellä taas porukkakompuroa menemä. Porukkakompuroa kuin viimeistä päivää. No, mutta on hyvä, kun ole peli. Älä kerro, mistä tekee mitäänkin tuommoisessa tilanteessa. Nimenomaan. Mä sanoin, joo, se liikkuu tosta vasemmalla oikein, mutta mistä se lähtee vaikka syöksymään tai jotain muuta? Oikea tatti. Hyvä tietää. Mistä se lähtee syömään? Hyvä, se on tässä vaiheessa tietää. Tiet. Joo. Kuulostaa ihan samalle kuin meidän Battleblock-viikko. Ai, tos voi tehdä noinkin. No joo, joo, voi. No joo, miksi sä sanoit? Satelee taas. No ei korttia satelee. Ei satelu edes korttia. Ronaldo heittää. Nyt täällä Ronaldo heittää pallo! Jos tos... Olisiko mennyt maali? Ei mennyt, onneksi. Olis voi. Näin, siellä on se maalivat. No ei se maalivat, sekin tuntuu hoitavaa hommansa huonosti. Joppi, syötä. Ei! Miksi se syöt... Mä olisin välissä, kato. Ymmärrät tätä. Ei, siis mä olin siinä välissä. Mokke, mene takas! Lauerma! Mä en tiedä. Aha. Ja taas. Ja taas. Ja taas. Kortteja vaan, kenelle toi kortti meni? Messille. Monta messiä täällä oikein. Mä en tiedä. Boom. Boomerangos. Noni, mene. Vauva, joo. Mm. Oi, meilläkin osu, mutta ei ihan. Joo. Nyt sitten haetaan tuolta, joo. Joo, mutta ei se haittaa, koska ei se haittaa. Hai. Hei. Ohi tuskaista. Oi. Hyvä lakko, vie se. Yeah, boy. We can do this, Team Bensa, mene. Hashtag Team Bensa, nyt mennään. Oh. Nyt mennään, joo. Team Bensa, Team Sima tänään. Team Sima. Ei, Team Sima ei onnistu, koska points. Mitä siellä nyt tulee? No sieltähän mitä tulee... Mitä täällä tapahtuu? Sieltä tulee maali! Ei tuu maali! Asmari, kun tietää sitä, niinku... Mitä täällä oikeesti tapahtuu? No siis maaleja. Kysymys. Siis jalkapallopeli tällä hetkellä 2-0 tilanne. Sen ulkopuolella siis... No varmaan noi katsojat tuolla ja varmaan satelee jonkun verran, et siellä on varmaan aika märkä olla. Niinku pelin ulkopuolella. juuri näin. Syötä! On yrittäisin, mut kun... Tää on näitä pelejä, että täytyy oikeesti pelata. Herra, pukka. Joo. Yritin kovasti. Vai! Oi. Nyt on kyllä niin paljon donitseja suussako. Aivan, tää on kauhia. Miltäs munkit maistuu? Kukahan, onkohan siellä kukaan tällä hetkellä syöks niinku munkkeja samaan aikaan? Tukehtunut munkkeihin. Tyyli. Ne. Mitä nyt? Puoli aika. Kato Cristiano Ronaldo. Joo. Arbeloa. Mä vaan samat kontrollit on vähän yks tää luke. Se vaatii totuttelu, meillä on kaikki samat kontrollit kumminkin. Mä oon yrittänyt totutella siihen, mutta mä en kykene siihen. Mä pelaan liikaa pelejä, missä ei olla ahvat kontrollit. Liikaa peleissä on hyvät kontrollit. Hei, on näin ihan hyvät nää kontrollit, mutta se niinku kuuluu tähän peliin tavallaan, että ne on tämmöset. Ai niin, mä menisin vielä mennä omaa maailmaa. Kuuluu peliin, että on ahvat kontrollit. Joo. Siinä vaiheessa en sanoisi, että on hyvä peli. Se on niinkuin, tiedätkö, jos joku juttu on hukin, niin se ominaisuus. Kylläpä jäpäni tarvostelee pelissäkö se vika on, koska mehän pärjätään ihan hyvin tällä. Ei mä siinä vaan niinku... Peli, jossa kontrollit on mitä on, niin on ikävä pelata. Joo. Paitsi joo. Se on munkkiä taas jollekin. Paitsi joo. Joo. Ees koskenut sitä palloa. Hetkinen. Löpi! Joo, hetkinen. Älä nyt vaihda sitä pelaajapeli. Potka se. Mitä tän? Nonni, sit herpa menee. Saa ja pallota. Aha! Ei meekään vielä. Aha! Koita nyt. Väärä suunta. Väärä!
minä. Siis hetkinen, onks meidän maali on tuot Dionkin? No joo. No niin, toinen suunta. No mitä nyt? No mitä? Siinä tuli läjä. Äijä vaan viskoi ne kortteja sille. Ne taas niinku vetää itseasiassa kummoon. Toi on niinku se tuhansi päivätyö, se saa niinku tonnin per kortti. Mitä? Se saa munkki per kortti. Nää pelaajat omaa elämänsä, joka ei oo kovin hyvä. Siis nää pelaajathan elää oikein leveästi. Ei herra jumala tuu. Tää on näitä pelejä niinku missä just... Mitä? Paisin. Ysiin. Jää. Tässä pelissä varautuu enemmän paitsijoita kuin paljon muuta. Jep. Siis tää on just näitten konsolipelaajien lempipeli. Joo, konsolilla ollaan halut kontrollit. Lähes niin, kaikissa peleissä. Nimenomaan siis jos on PC-pelejä tullut pelaamaan, niin ei tää kovin helpolle tunnu. On se, okei, mun hahmo on tuolla ylhää, mä arvas vaan se ite. Ei, se vaihtaa siihen lähempänä olevan vai vaihtaa se sitten. Miks tähän joo, joo, ihan hyvä ratkaisu. Vaihtaa takaisin siis. Ei, hitto siis. No nyt tää vaihtaa tuolla hahmoa. Teidän toimii syöttö. Oo, syötä. Jaha. Jahas, hyvä. Tällä. Joo, joo. Uudella. Anna mennä vaan. Anta mennä, mennä. Onko sinne? Ei sinne. Vedä vaan. Ai! Siis törkeen lähellä. Menetkö? Hyvä. Hyvä, just noin. Noni. Oh. Eikö onnistu? Joo, eikö onnistu? Mitäs maaliin päin? Pysähtyy. Siinä se on, kato. Osuko? Ei ihan osunut lippuun. Melkein olisit saanut tikkari. Siis... Jos menee, pallo menee ulos teidän kautta, niin te saatte sit munkin. Kannattaa nyt hakata sitä. Kyllä. Joo! Mitä sä oot siis? Hei, mitä? Ai niinkö se sanoo? Niin se sanoo. Voi. Tää oli taas yhtä hämmentävä kuin aikaisemmin. Oli joo. Oi hoi. Oi joi. Aha, meikäläinen taas. Kato sitä äijä, se on silleen. Jaa vittu, on tämäkin työmaa. On tämäkin työmaa, no penkö nyt sitten. Ei sateen pariin joo, eikä mitään tällä. Raavas mies täällä sappeessa. Kyllä, kylmä. Katteleepi säätä, että onhan se huono. Onhan se huono sää, mutta ei se haittaa, ei siinä mitään haittaa. Vähän potkii palloa ja vettää. Mä yritin syöttää toiseen tuolta sen, potkas ystäin vastaan. Hei! Lakko! Munkin. Ei saa huuta 3-0. Törkiä. Vai ei. Oi, nei! Mä pyydän pahatteks vaan kauan jatkossa. Pahalla. Sit mitä? Goal! On se mitä huutaan, kun tulee maali. Se niinku, mä en tiedä minne nää hahti jokseen, mut ne ei jokse sinne minne. Noniin, noin, se on siin! Kato ku, siikamika maali. Joo. Mitä? Miten niin joku mennyt? Ohi. Ohi. Naura siellä. Äijä vaan nauroi. Lakko vain nauroi. Oi mikä laukaisu. Huhhuh. Nyt kuumottaa. Äkkiä pois. Hyvä äijä. Nyt mennään. Siitä vaan. Mä en tykkää ideasta, että vaihtaa automaattisesti hahmo. No niin, vee. Mä oon tehä maalisa. Mitä sä teet sieltä? Mä oon siellä vähän kattelemas meinaa. Mitä tuossa äsken tapahtuu? Niin, tässä tapahtuu maali. Tässä tapahtuu. Joo. Ei muuten mene yli ihan vitusta. Meni. Joo, meni kyllä vähän. Meni ympärä. Meni ihan vattuna yli. Kyllä. Tänään on munkkipäivä. Tänään on munkkipäivä. Joo, menee teistä yli. Just noin. Joo, meni. No niin, meni teistä yli. Niin meni. Se meni teistä yli. Moi. Ai. Lakka vaihtaa siihen pelaajaa, mille syötetään. Mä en pääs pelaamaan ollenkaan. Mitä? Paitsi joo. Minkä takia kun mulla on pallo? En mä tiedä. Siis... Tää peli päättää tähän näitä asioita. Se juoksi sitä läpi! Siinä ei edes tapahtunut mitään silti. Niin, siinä ei edes tapahtunut mitään. Tämä peli on siinä tapahtu suuri rikos. Mene vankilaan. Siikatkaa yksin läpi.
No niin, nyt se klyffi oikeesti tukehtui siihen pikkuun. Siis jätkän jalat menee sen toisen jätkän jalkojen läpi ja antaa niinku rangaistuksen. Siis herran jumala peli. Ihan syystä, mitäs rikot peli että? Tosta lähtee maaliin. Jep. Näin lähtee. Mitä tolle toinen jäpää tos? Se se takaa sille. Se oli siellä. Mä lähden imaan. Mä lähden imaan nyt. Mineen avaa. No niin, nyt läks. Nyt läks. Nyt tuli pallo maaliin. Nyt äijät oikeesti, skarvatkaa. No kun klyppi haluaa päästi sen pallon siitä läpi. No jop. Siis mä hakkaan noita kaikkia torjuntanappeja, mutta ei välillä toi. Mitkä tässä on torjuntanapit? En kerro. No eipä mä niitä tähänkään mennessä tarvinnu. Sori. Mene. Oi. Oi. Joo, ei mitään. Se on jo sinne päin, hyvä ajat. Pikku hiljaa. Mä oon niinku teidän puolella tässä vaiheessa. Voi, teillä on helppo hymyillä. Oh-oh. Jos taisi, et meidän maalivahti on ihan kuin Ronald McDonald. Tsekatkaa sukkii. Ai! Oh! Ei! Ei! Mene! Oi, Messi! Meni, saatana! Messi! Meni, se siitä, kun se tarpeeksi kovaa pohti. Joo, kato, kun kovaa se lähti. Kato, maali huutaa, kill me please. Sinne menee. Toi verkko on kyllä montaa palloa nähnyt. Toi verkko on mikä asia tulee. Tää oli my bad. Aha! No niin, hyvä, Joppi, veä. Aha! Syötä ylöspäin vaan. Hyvin, no just noin. Aha! Just näin, oma maali! Melkein ite juoksista sinne maaliin. Ei edes lähellä. Ei. Nyt alkaa pojatkin vähän. No nyt lähti kyllä liian kovaa tämä pallo. Ei se haittaa. Hyvä herbalisti, potkasi se pallo. Hyvä herba. Hyvä. Toinks! Siitä pallo maaliin. Niinkö näin? Oh, tähän tyyliin. Tosta ja sitten lähtee hyvä maali. Kato vaan. Hyvä maali. Hyvä maali. Syötä sinun minkin, kun sä poskat siihen paljon. Kyllä se karjumalla. Nää äijät kuolee tänne oikeesti. Adrenaliinit valmis. Siis tää peli on oikein niin huonoin valinta, mikä PC-pelaalle voi tulla. Mitä? Hei. Hei, miten niin? Pelaajat törmäs toisin. Mäkin on PC-pelaaja, hei. Mäkin on PC-pelaaja. Elä nyt, ei saa keksiä tekosyyt. Bensama! Ei tuu Bensama! Katsi Bensama! Bensama! Kato sitä, sinne menee. Jaa. Siellä. Oi. Nätti maali. Eho. Ei tosta tullu mitään. Miks ei rangaistus? Se on sun pallo. Ei, sitä on teidän puolelta peli. Selvästikki. Joo. Se oli hyvä. Joo. Näin on. Tiukka laukaa suoraan maaliin päin. Ei, äläpä nyt se aika. Pakkova pylly yleensä. Pakko, tää on ainut peli, missä on pikku ylivoima. Niin joo. Onneksi. Mene! Go! Aha. Ösiil! Mikä paitsio? Siis... No johan nyt on. Se oli kyllä niinku tarkin paitsio. Ösiil! Nyt tuli maali. Jamale! Jamale! Benzema. Aina sillä on tämä työmaa. Tää on ainakin kädet tuohon sivulle, niin... Näni. Kädet laittaa, se on aina tommonen. On tääkin työmaa tässä. Joppi! Kato. Joppi menee, kato. Syö tänne, vee ala. Mitä? No. Mitä? Pakko olla pilkku. Mitä? Kenelle toi tuli? Oli pakko punainen. Ei! Ei siis osunu! Os! Selvä. No niin, Joppi, vee pieni. Mitä? Oh! Lionel Messi! Mistä se meni, mut sinne se meni! No, oh yeah boy, praise the Jesus! Yeah! Veti omaan maalin kautta!
käden kautta, kato. Miksi ei tullut rangaistus siitä, että osuu kätteen? Ei, nuusta tilanteesta. Sitten mennään herppi. Fort meni! Tää on jotain niin hasardia tää pelaaminen. On. Syötä vaan. En mä ajatella. No jätkä kikkailee sitä niinku läpi. Todellakin kikkailee. Boom. Se oli melko lähellä. Melko lähellä, että se on vaikka kilometri ohi. Kuulettaas yks pallo. No niin, pallo peli. Jää. Pallo ja peli. Astronautte jää. No ei. Uus mahiskata. Eikä se nyt mene sinne. Joo. Siinä katsotaan sitä sälsää. Mikä on tää tanssi? Oi. Jaa. Siitä vastaisku takaisin. Jaha. Oho, nyt muuten lentää bensamokin pois pelistä. Ei. Sinne meni bensapoika. Siis ei onks meillä enää pelaajikentä? On meillä. Meillä on kahden miehen alivoima. Mitä? Eli siis kolme, koska herpa miinus. Herranjumala. Ronaldo tulee. Ronaldo tulee. Nyt. Mene herpa. Ei tää yksin luostanut kovaa, älä. Joo. Miks tää torju sen? Miks? Jotta se ois muuten mennyt maailman. Kato, meillä on kolme jäpää tuolla. Siis olisiko se mennyt maailman? Okei, okay, hyvä tää torju. Kato sinne päin. En tyylitäs potku. Kato sinne päin. Ai niin. Ei todellakaan, älä mennä vaan. Elähän mennä. Kato, noniin, ei mitään probleem. No problem. Kato, nyt tulee. Älä potki! Oli pakko potka. Älä potki. Siis en mä tarkoituksella sitä potka sun. Et viittisi yhtään potkia. Kyllä taas on tämäkin työmaa. Minä en kyllä laukaset tästä. Ota käteen. Hei, käteen. Pano yytä. On tämäkin työmaa. Pano yytä. Joo, mä painan yytä. Penas. Tossa oli. Huono yy! Se olikin X. Ai. Noniin. Katsotaan, kyllä mä oon voittaa. Jopi vetää kyllä antaamukselle. Ei vitsi, tästä tuu mitään. Ei tuu mitään. No niin, Valokko, pistä vaan keskelle. Joo, veikä hoitaa. Sä oot paitsi jossa siellä. No joo, ei se, älä laita keskelle. No niin, mä en oo enää paitsi. Mä menen maalle. Tänään. Täällä on oikein muuta Ronaldo kentällä. No niin. Oha, siellä kato. Tosta tehdään maali. Aika lähellä se maalia. Toi sanottu ei yhtään. Mä menen väliin. Joo. Paks. Hyvä. Antamuksella maali. Aja sinut! Tämä ajaa! Rip! Sinne korkeille. Mitä? Kuulu kuolevan ääniä sen. Mitä? Viimeinen hengähdys. Jos sitä nyt yhden ei. Kato, sinne oli kala. Ösiili. Kalajata. Pistä se pallo sinne, missä pippuri kasvaa, eikä tuosta kaas enää. Pippuri kasvaa maalissa ja mä näytän sun, miten se homma hoitan pois sieltä. Meidän maalissa. Ei meidän maalissa. Me ollaan kyllä viljelty sinä aika paljon tuota lannotetta. Sitä on tossa valkoisessa pallossa vielä käsin. Hyvin paljon. Me ollaan viljelty sitä pippuri. No hyvät pippuripihivit. Hei, nyt se ei oo silleen onttapäkin työmaa, nyt se on tolleen kädet sivuun vaan posetta. On tääkin työmaa, kyllä. Vappupose. Vappu jävä. Joo. Sitä. Joo. Serpentiini, mitä? Aha, no sehän läks. Okei, anna mennä. Anna mennä. Se jää tohon. Ota se mokki! Hernejapa vaan kattelee vierestä. Tuolla joku äijä otti vähän henkeä. No. Kato siellä se hengähtää tuolla. Noniin. Jos sitä yhden. Ei. Ei. Kalajäpä. Heitä täällä keskelle. Joo. Kalamies. Siitä! Eikö mennyt? Ei. Toinen, ei oo kalamies tälläkin. Ei maalia päinkään. En mä tänne päinkään. Ei mennyt lähellekään. Ota vaan. Aha, älä auta. Joo, no, sehän on se sitten sinne. Se meni sinne. Ei mitään probleemia. Se päätti heittää se huut siihen. Noni, heitä vaan. Heitä vaan. Anna mennä. Anti mennä. Go. Heitä. Joo. Heitä jo. Oot kikkailla se mies. Joo. Kato, herpa, tee se. Ei tuu maaliin, vaan nyt tulee potku. Mä menen maaliin. Joo. Oho. Oi. Se oli muuten aika kova. Missä meidän maalivahti on? Mitä se tekee? Tuolta se tulee. Ei mennä tiedä. Tuli kyllä hyvä pallo. Oho, no niin, mikä avaus.
No niin, nyt menee lupaavasti meidän kanta. Nyt menee niin täydellisesti, että tästä voisi tulla maaliperät. Miksi se on hyvä syöttöpeli? Ja sit meikä palauttaa sen ihan pyllärä. Se jää varmaan vielä tonne lipulle, ei. Ei jää, ei sentä. Eiks lipusta saanut jotain munkkeja? Joo. Hei, peli päättyy. Tää oli siinä. Kauhia matsi. Herpa pojoja sulle. Aivan kauhia. Herpa sai puolitoista kertaa sitten tuo omat pisteensä. Hyvä. Vai montako sulla pisteitä nykyään on kai enää? Mulla on nykyään mun mielestä 6 pistettä nyt. Nyt. Joo. Jos tää nyt siis on puolitoista kertaa enemmän kuin viimeksi. Se on ihan hyvä. Jemu jee. Mut oot säkin joskus saanut 100% sun pisteistä takaisin. Ei kun, että toisaalta. Joo. Niin, että oot säkin joskus saanut 100 pistettä, tai 100% niinku takaisin. Joo. Niin, ai. Tää omista pistettä. Ohi. Ja me meni. Hyvä! GG, F, P. Hyvä matsi oli yritä. Hauskaa pärjätä jossain pelissä vähän. No ei todellakaan tässä pelissä. Lakolla on 11 pistettä. Jep. Jopilla 10. Glyffillä 9. Ja Herpalla on 28. Sain ekstra pistettä. 6. Mulla on 6 pistettä. Sain jostain plussapistettä liikaa. 6 pistettä. Meikällä. Oi, ei. No niin. Eli FIFA-ansiosta meikä hippas johtaa. No, siellä on vielä. Siellä on monta peliä jäljellä. Siellä on. Tilanne voitte muuttuakin vielä aika paljon. Niin, saa nähdä hei. Se voi, Herpa voi vaikka voittaakin vielä. Mä lähden kuolemaan jonnekin, moro! Oi. Kyllä tää on niinku mun on siltä niinku taputeltu tää homma, mut kyllä tässä niinku pikkuhiljaa. Ei välttämättä siis. Ei voi tietää. Kaikki on mahdollista hei. Nää pelit nimittäin tulee olemaan aika jänniä, mitä täältä on tulossa. Selviää ensi maanantaina nimittäin seuraava peli. Kannattaa seurata FTV-sivuja ja FTVn Twitteriä ja... Twitteri, Instaa ja nettisivuja. Niin. Instagram tosiaan on mainitsemisen arvoinen. Sinne tulee, aina kun on lähetys, niin sinne tulee aina ilmoitusta. Eli kannattaa ehdottomasti käydä seuraamassa Yle FTV. Kyllä. Me kaikki laitellaan sinne kaikkea ja sitten tässä seuraava peli, mitä sitten pelataan. Joo, matsi. Näetäkö vielä yksi? Joo. Se kertoo yhden pelataan vaikka 4 minuutin puoliajalla. Mä taisin jumittaa tän pelin. No mitä sä nyt? Ai, sä teit täällä, täällä on tällainen customize FIFA. Täällä on create player. Mä painon sitä, että tää peli tiletti. Miks sä menit sinne? Ei, mä luulin, että nää napit tekee mitä ne sanoo. Mitäs mä en edes pääse pois täältä. Hyvä. Mä katon jotain Insta-replayta. No, peli lähtee restarttiin nyt. Tai heitä invite kokeillaan. Joo. Ei, se tiletti kyllä ihan täysin. Nyt kävi näin. Käytä uudestaan. Elä viietä, no heitä vaan. Joo. Mitä? Invite? Invite! Joo, siis on hyvä. Official. Yksi nopea peli kertaan vielä pelaamaan. Kyllä. Ihan hyvä aika kyllä aloittaa. Ja sitten kaikki pääsee, sitten sen matsin jälkeen kaikki pääsee vapun viattoon. Hei, mut oikeesti. Hyvin mahdollisesti. Tästä kyllä tuli tosi laadukas finaali. Joo, joo, hyvä siellä huuhella nyt. Finaali niin, oli laadukas, mut pelistä en tiedä. Hei. Peli oli huono. Pakko sanoa, että peli on niinku, tässä on jotain häikkää. Siis niinku tosi paljon. Niinku oikeesti. Ja niinku tässä on muutamia juttuja, jotka on vähän hämmentäviä. Saatiin ohjeet, että Lakolle ohjaa käteen niinku väärinpäin. Hustia. Joo. Ja mulla ei toimi ohjaa, joten mä varmaan pelaan snappäimistä, mulla ei mitään hajua. Mä voisin ottaa tän haasteen. Siis, just nämä jutut, että ei toimi ohjain. Niin siis just tämmösi niinku niin pieni juttu. Mä kokeilen pelaa näppäimistä, mulla ei mitään hajua. Tästä ei ikävää pelattavaa. Siis mä en ihan oikeesti tiedä. Jätkä, miks ette finaalissa tehnyt samaa kikkaa, niin me oltais voitu voittaa. Lako ohjaa väärinpäin. Kyllä niin, ohjaa väärinpäin ja Herpalle näppis. Mä saan liikko tää mun hahmoa. Mitä? Miten tää näppäimistä toimii? Mä en tiedä. Ei mitään idea. Tees tärkeä. Ootas, nyt pitää testata kyllä. Tällä se vaihtaa hahmoa, hetkinen. Nyt jos mä lähden tonne päin, tää menee just päinvastaiseen suuntaan.
Siis miten tää toimii? Mistä mä syötän? Mulla mitään ohjaa kädessä. Mulla on ohjaa kädessä näin. Sä oot kyllä sitten sininen tällä kertaa. Okei, joo, huomasin. Hetkinen. Syötäpä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mut ei mulla mitään ohjaa, mä en tiedä mistä syöttää tää ja... Eikö niin? Mä tiedän, mitä tää peli myös siitä, että tää kertoo kontrollit, mikä on mikäkin. Siis mä pelaan näppäimistöllä nyt. Joo. Joo, kertoo. Mä tiedän tasan tarkkaan, mitä mä teen. Äijää. Mä en tiedä mistä tää vaihtaa, onks tää täpistä? Vaihtaisko se täpistä? Ei varmaankaan. Siis mä en oikeesti, mä en tiedä mistä tää laukasee. Siis spaceista varmaan. Twitterin space. Ohjeita, nyt saman tien, koska muuten saman tien. Rasahtelee rusinat kot. Joo, meillä on rasahdellu aika sitten. No joo joo, no meillä rasahteli jo viimeiset 10 Oho. Kato! Oho! No niin, syöt, syöt. Mä en oo varma, mut musta tuntuu, että mä en äsken kontrolloinut tuota hahmoa, jolla mä menin. Mä en tiedä mistä vaihtaa. Syötä, syötä! Mistä tää vaihtaa hahmoa? Millä tää juoksee, kun älä jää sinne! Miksi sitä voi jäbää liikua? Ai niin, väärä tatti. Mitä tattiana siellä hakkasit? Hei! Siis oi, vasen vaan oikee. Jos vaan näkisit, että mun ohjaa, miten päin mulla on tää käessä. Joo. Siis tää näppäimistä siis, pelannin siis on tekee, niinku hauskin siis... ikinä. Siis tekeekö näillä tatteloiksi mitään muuta, kun tällä vasemmalla liikkuu? Eikö se oo oma maali? Joo! Ei. Siis tekeekö oikeesti, tekeekö tällä oikealla tatilla mitään? Tekee. Siis, siis mitä tällä... Peli ei kertonut mulle sitä, mutta... Siis mitä tällä tekeekö mä... Sä voit kikkailla sillä. Häh? Sä voit kikkailla sillä. Se potkas palloa. Eikö hetki, se oli jopi ukko? No ei ihmekään, se ei toiminut. Hei, mitä hit... Vaiha nyt sitä hahmoa. Ei tää vaiha. Ei mitään hajuu mistään. Sä haastavasti, kun se vaihtaa hahmon, niin se vaihtaa väärää. Jep. Kine. Sitä voi vaihtaa itsekin. Mitä jos mä oon mennä näin päin? Te silti pärjät ihan hyvin, vaikka kummutkin pelaa, miten pelaa nyt tällä siis hetkellä. Mulla on tää näppäimistö. Mulla ei mitään hajuu mistään vaihtaa hahmoa tai syöttää. Mä osaan vaan laukasta ton pallon. Ja juosta. Ei. Apua, älä vaan syötä mulla. Just noin. Ei mitään hajua tästä, ei mitään. Tää oikeesti pitää, ei mulla mitään hajua, paitsio. Mitäs on vielä vielä näippä? Näin. Ei tää oo reivas paitsio. Mutta se aikaisempi, mikä oli se edellisessä joo, se pelissä se... Joo, se ihan pieni, siis se... Siis millin tarkka. Paitsio? Paitsio? Älä vaan syötä tänne! Meneks mä oikeiden suuntaan? Joo, meet! Teitä, mene liiku! Mitä se tapahtuu? Tänne. Millä tää vaihtaa pelaajaa? Mitä mä tehtiin? Hei! Just noin! Mulla ei oo mitään haju, mistä vaihtaa pelaajaa. Hei, mä löysin! Joppi, syötä! Mä löysin jotain näppäimintä. Ei! Miksi sä ottanut haltuun sitä palloa? Nyt mä otan syöttää, hyvä. Noin. Mä en osaa syöttää. Mä en osaa syöttää. Sitten yksin läpi vaan. Ei oo pakko syöttää. En mä pääse yksin läpi, se on se... Ensimmäinen ongelma tässä. Ei. Juoks, millä tää juoksee? Tolla. Miksi sä veät niin kovaa? Siis on... That's what she said. Se on jotain niinku ymmärtää. Siis se vaan potkaa. Nyt hämmenny, nyt hämmenny. Nyt tulee glyffitason vitsää. Nyt hämmennytti niin paljon, uhu. Mulla on päiväunia aika varmaan pikku. Mene, mene. Millä tää laukoo? Millä tää laukoo? Missä siitä? Sillä se laukoo. Näköjään. Mä oon massiivinen mies. Hei! Mä en pysty pelaa ohjaimintaan kyllä. Ei pysty. Siis se kattoo, kun menee ohi vaan. Juokse. Noni. Vee! Nuuuun! Ei kyllä mitään. Siis mä otan tän tälleen vaan niinku... finaali? Pelataan... Tiedättekö tota... Rockbandia. Mä pidän tätä samalla tavalla. Ois muuten mielenkiintoinen joku rockband finaali. Ois kyllä mielenkiintoinen. Sitten tiedättekö te silleen niinku, että pidätät näppäimistä kuin kitaraa? Tästä tulee sitten. Niinpä. Kokeillaan. Kokeilee. Siis, no, mä kokeilen tän hetken. Katsotaan nyt jos tulee. Älä herran jumala. No niin, paina syötä. No ei tää mullekaan sen parempi. En mä saa syötä tätä. Mä en tiedä mistä tää syöttää. Okei. Aina kaikkia näppäimiä yhtä aikaa, niin kai se jostain syöttää. Tää painoa, se toimi. Syötä! Täällä ei! Oi, kato! Syötä! Meikä hoitaa. Jotenkin. Ei, mitä tää vaikka pelaa? Mitä tapahtuu? Tee jotain! Mitä ihmettä? Mä en osaa ku laukasta tällä. Mä en tee mitään muuta. Syötä! Eli musta on ainoastaan hyötyä, kun mä keskitän. Tai okay, joo, musta on ainoastaan hyötyä, jos mä pääsen syöttämään. No niin, eli se on just niinku pitääkin, hyvä. Joo, ei me laukeja tarvita, ei.
Eikö mä pystyn siis laukaseen, se on se mitä mä teen. Joo. That's what I do, man. Mä That's what you do. Just do it. Just do it. Eikö, millä mä oon? Vaihakki pelaajaa, come on. Tää on vähän hankalaa. Tää on vähän hankalaa. Saattaa olla. Kyllä, come on. Se meni ihan Ohjaan on siis tällä tavalla kädellä. Ja mä pelaan tosiaan näppäin just tällä. Ylös alas ja toisinpäin. Kyllä. Joo, nimenomaan. Eli aika. Puoli aika, let's go boys. Äijät vietän. Me vietään. Hei, sovitankin taas se uusi finaali. Joo, käy mulla. Joo, kai se sitten niin. Point to point. Asia sovit. Ja mutta noin tyylikäs maali. Joo. Ja maali. Ja maali. Sit mennään. Hyvä. Joo, tämäkin työmaa. Koita nyt löytää se syöttönappi. Vaihda pelaajaa. Hei, tuli siis tää liiraa. Tästä! Siistä vetää tommoseen... Yes! Mä osaan jotain nyt. Yes! Mä saan pallo pois. Yes. Mitä? Niin on paitsi. Yes. Kato siihen. Äijä taas on tämäkin. Joo. On tämäkin työmaa. Okei, nyt mä saan syöttää ainakin. Joo. Mä saan vetää liukkari. Kato! Mitä? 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 Siis katsokaa sitä pallotin! Sä vaan katsot sitä pallotin! Siitä se tulee! Siinä se ois! Siinä se pallo on! Ei toi oo mahdollista! Toi oli hieno maali! Hyvä helvettiä! Syötä! Ei tää heitä tätä! Syötä! Tää on hyvä, kun joku tulee kattaa meidän striimiin nyt tässä vaiheessa. Jep. Mut siis yks ei mitään hajoa näppäimistä. Ei mitään hajoa näppäimistä. Älä ota... Äijä. Noniin, nyt mä kelaan sen. No niin, lauksen. Väärä suunta. Miksi? Minkä takia? Se oli teijä. Mitä tässä tapahtuu? Väärä suunta. Ei, se ollut minä. Se oli lakko. Mitä? Miten se mukaan ei? No joo. Ei se ollu meidän pelaajasta. Ei ollu meidän pelaajasta. Todellakaan ollu. Ali joo. Joo, oli se ainakin mitä mä katoin. No niin, maalivahti liikkuu hei. Kato! Ei se ollu. Sinne se lähti, kato. Ve maali! Hoi! Ja maalee! Maalee! Sieltä tulee! Oliko toi tos omaa? Dante veti. Kato, siellä se taputtelee selkää. Oma maali. Yli. Jam. Kattokaa yhdestä maalia. Dante! Jam maali. Hetkinen, olihan se nyt ihan oikeeseen maha. Joo, eikö mitään ei ollu? Ai se oli mä... Mä luulin, että mä oon tehnyt 2 maalia, mutta aina ollu omia. Näin hyvä mä oon oikeesti. Ei, tee nyt jotain. Yle saa korvaa mulle näppäimistä. Tää on kyllä oikeesti joku 5 euron näppis, että... Ei hätä. Miten kaatu filmas? Se kaatu niinku minuutin myöhässä siinä. Niin, nimenomaan. Näyttelemisen taidot. Jep. Kato! Mitä? Voi ei, eihän mä nyt oikeesti laulu tässä. Kyllä. Joo, anna mene vaan, hyvin mene. Okei, okay. Antaa palaa. Mä keskitän. Eliä korkealle. No niinpä tietysti. Joo, hyvä! Mitä tää maalivahti tekee? Robben! Mä maalin näin! Arjen Robben! Mitä se tapahtui ees oikeestaan? Mulla meni vähän ohi te. Kato! Niin meni mullakin ohi. Mä oon vaan niinku... Ai se osuu sitä päähän. Joku sanoi, että mun pitäis kysyä Lakolta nää näppäimet todennäköisesti. Sano, puhu FIFA-miehestä, etteiköhän se tiedä. Mut siis ihan oikeesti, kun mä pelaan näppäimistä, nää Lakko aina pelannut ohjaimella ymmärtääkseni, niin ei varmasti oo tietoa näistä näppäimistä. Ei oo. Mitä tässä tapahtuu? Mä en tiedä hei. Syöttäkää. Mä en pysty vaihtamaan pelaajaa. Tää on jotakin niin hyvin ihmeelliseltä meidän. Siitä kun... Joo, lämää se. Joo, nyt tulee maali. Kato vaan. No niin, nyt mennään jätkä. Nyt mennään. Nyt vetän maali. Ja nyt mennään! Joo. Se oli vähän maali. Mennään nakkikiskalle, kato. Nakkiheijäriä tulee.
No niin, kato. Ja maali! Siinä oli maali. Maali potkua täytyy sanoa, että tää on. No niin. No niin, veve, vetä. Tää on nää meikä erikoisuus. Ja maalee potku. Oho, maali. Mene! Kato! No niin. Siinä paikka. Lauo. Mitä sä teet? Ei mitään ajuu. Se on paljon viitä tällä kertaa. Mä ajattelin kokeilla, jos JI toimisi paremmin. Joo. Kato, ei toimi. No, mitä maali. Millä tää vaihtaa pelaajaa? Nämä sakelin myöhemmin kontrolleet. Hei, kato. Se oli hyvä. Se oli tosi hyvä. Oli. Väärä suunta, hei jäbä, väärä suunta. Noniin. Mä en osaa vaihtaa pelaajaa. Mä en osaa mennä oikeaan suuntaan. En sitten yhtään. Jos hei! Mitä sä teet? Väärä suunta, hei. Herranjestas. Edelleen ohjaajat on väärinpäin kädessä. Joo. Aivan. Mä haen tän. Mä hoidan tää näppäimistö oikeesti, tää on niin mystinen. Mä juoksin koko ajan väärään suuntaan. Tää on niin mystinen tää näppäimistö pelaaminen. Kato, nyt lähti. Nyt lähetään, nyt mennään, mutta ei mennäkään. Niin kuin... Syötä! Just noin! Häh? Sit mistä se meni ohi? Ahi. Varmana meni. Heve. Pum. Mi. Pum sakalaka. Pum. Oi. Mene. Nyt kikkailee. Millä tää vaihtaa? No. Vaiha pelaaja. Hei! Tosta kiitoksia. Kiitos. Tattista. Mitä tatti? Tattista? Ei. Mitä? Taas loppuu. Klyffi rauhoitu. Siis mitä? Taas saa kärsiä. Tää nyt keksitte jotain ihan omia. Niin joo. Anteeksi. Siis tattista, nyt lähdetään menemään. Mikä toi oli? Kato, nyt jos vaan me oikeiden suun, ei sinne. Just sinne, just noin, hyvä. Mahtavaa. Hei, kato, meikän jäbä. Ei oo kaula. Meikän jäbä. Meikän jäbä. My son. Outplayed. Joo, sit tulee meikän vuoro. No niin, anna mennä. Syötä! Hyvin pelasit ton kyllä. Hei, älä nyt hauku yhtään. Hei, mä saan syöttää nyt! Koosta syöttää! Hyvä se tässä on. Koosta! Tää on oppimis. Joo. Koosta syöttää. Koosta syöttää JI:stä pamauttaa hälyttömän pommia. Näissä ei mitään järkeä näissä kontrolleissa. On mä kyllä silleen tajun. Alo pikkuhiljaa tajun. Hei, peli oli siinä. Jos painaa useamman napin yhtä aikaa. Sä teet jotain näppäimistä, jos painaa useamman napin yhtä aikaa pohjaa. Ei toimi. Mitään. Niin, ei toimi. Miten sitä... Oho. Pujakasa! Pukasa boys! Huvittavaa, että näistä... Mitä? Kahta maalista, niin te teette kaksi. Niin. Ja mä teen yhden vielä sitten oikein kunnon maali. Me tehtiin kolme maalit ja tehtiin yhä. Niin. Saatiin me yks. Jaa. Tää on se uusi finaali. Mahtavaa. Niin. Mahtavaa, kyllä loistavaa. No joo, eikö? Tää ehkä olla tällä erää. Kyllä tässä vois pikkuhiljaa alkaa lopettelemaan. Se onkin aika mitkäs, olla täysin. Mitkäs mielet jäi Fifasta? No, huono peli. Älä käri piittikä. No ei pelinä tää... Se on se pelisyy. Ei, mutta jos nyt rehellisesti sanotaan, niin kyllä tää ihan hyvä peli voisi olla, siis... mutta kun ei yhtään osaa pelata. Niin, noni. Se on ihan sama kuin oli Battle. Jos kontrollit ottais vähän paremmin, ja hahmon vaihto ei olisi niin randomia, niin tätä voisi ehkä jopa pelata. Siis joo. Mutta mä sanon, mä oon jonkun verran pelannut, ja siis mä oon pelannut FIFA 15, silleen tykkäsin kyllä siitä ihan hauskaa. Ohjaimen kanssa, siis näppäimistö ei mitään järkeä. Siis ei mitään järkeä. Kuka, siis ei siinä ole mitään fiilistä, mutta jos siellä on joku, joka pelaa näppäimistä, niin kertokaa minkä takia, koska oikeasti mä en ymmärrä. Ei siis... Ohjaan on ihan loistava. Siis tuo näppäimistä, se on aika syljetty siihen näppäimille, sanotaan, että tästä potki ja tästä liikkuu. Että siis ei ole mitään järkeä tuolla pelaat. Arvottuneen napit, että... Nimenomaan. Tosta noin me tehdään tänään näin. Ja ylipäätään PC-pyöränä. Ja ylipäätään PC-portin kanssa on vissiin aika paljon ollut ongelmia, että FIFA 15 toimi mitä sattuu ja 13 mulle ei meinannut toimia ollenkaan. Ja... Silleen, että niinku, konsoli toimii. Ihan kiva peli. Konsoli. Tää on niitä harvoja konsoli pelejä, mikä on konsolla parempi. Voi kyllikki. Joo. Olisiko meillä mitään muuta sanottua meillä tähän loppuun? Hyvää vappua!
Klaara! Mä en varmaan koske tähän peliin enää ikinä. Mä käyn tähän 13 kyllä. Huo! Eikä se 15 kauan. Mut joo, tota... Joo, 16 sitten. Eikä sen kummempia. Hyviä vastuja. Muistakaa followta tota... Yle FTV tuolla Twitterissä. Käykää katsoa Instagrammi. Yle FTV Official. Instagram oli... Yle FTV. Yle FTV ja... Sitten onhan Yle FTV vielä toi internetisivukin yle.fi kautta. Kyllä. FTV. FTV. Kyllä. Joo, ja muistakaa vielä tota niin... Punainen paholainen. Hei! Ei, ei vaan oranssi bensa liekki. Onks teillä? Sinisellä. Spensa, spensa. Spensa, spensa. Hei, onks teillä siellä simaa, simaa? Onks teillä simaa, simaa? Simaa. Toivottavasti kaikilla on simaa siellä, koska simaa. Meillä on tuo kaksi pulloa, mä lähden kohta ryyppäämään simaa. No. Niin, niin. Yeah. Mitä siellä tapahtuu? Yeah. Mulla on talvaa vettä, joka on. Mut hei, jos joku tarvii banaanilaatikoita, niin ottakaa yhteen näin. No joo. Ei siinä, hei. Mut tosiaan. Hei. Kiitos, että tulitte katsomaan. Kiitos teille, että olette katsomassa. Kyllä. Ensi viikolla maanantaina. Maanantaina jotain ihan muuta, jotain aivan muuta. Tiistai. Maanantaina. Keskiviikko ja torstai. Pelitietoja. Peli vaihtuu siis. Peli vaihtuu. Mitä pelin tiedot tulee maanantaina? Kyllä, pelitiedot julkaistaan maanantaina. Eli sitten me nähdään, me kaikki näemme ja pääsemme. Ehkä silloinkin jopa harjoittelemaan, vai päästäänkö me? Joo, mutta tota pitää kaikki on turppa kiinni. Ja... Sanotaan, että morjens! Moikka! Moi!